Quelqu'un a versé plus que du sucre dans ce thé de l'après-midi. Bienvenue aux nuits criminelles. Je suis votre hôte Noël. Dites-moi d'où vous écoutez. J'adore voir cette communauté grandir. Partageons ce mystère ensemble. Indiquez votre lieu de résidence ci-dessous. Et maintenant, commençons. Se oli torstaina kaikista päivistä, jolloin rikos liukastui kevyesti Cardington St. Annen kyläläisten elämään, kuin maito, joka sekoitettiin hiljaa teekuppiin. Aurinko roikkui laiskasti pensasaitojen takana olevien vihreiden kukkuloiden yllä, värähteli siistejä nurmikoita ja loi pehmeitä varjoja kylätaloa reunustavien sykomoorien alle. Cardington Garden Societyn jäsenet olivat kokoontuneet tänne vuotuiseen Summer Tea-juhlaan tapahtumaan, jota leimasivat sokerikakut, tuomitsevat katseet ja sanaton kilpailu siitä, kumpi käyttää parempaa hattua. Neiti Jane Marple, nainen, jonka naapurit tunsivat ennen kaikkea neuletakistaan ja uteliaistaan muistamaan kaukaisia kyläskandaaleja, istui markiisin alla olevan pitkän valkoisen pöydän päässä. Hän kaatoi itselleen toisen kupillisen darjeelingiä, tarkkaillen hiljaa muita vieraita, samalla kun hänen vuosikymmeniä kestäneiden kirkkobasaarien ja kotimaisten kerfufleiden hiomat korvat tarttuivat jokaiseen katkenneeseen lauseeseen, joka ajautui kameliajärjestelyihin. Useimmille tee oli yksinkertaisesti tilaisuus kohteliaalle juorulle ja begonioiden vertailulle. Miss Marplelle se oli ihmisluonnon vuosittainen rituaali paraatissa. Hän ilahdutti, kuinka rouva Edith Sowerby käytti aina hanskoja juhannuksena, aina edesmenneen aviomiehensä ja pensasleikkurin kanssa tapahtuneesta tapauksesta lähtien, ja kuinka herra Lionel Braxley, vasta eläkkeelle jäänyt kirjanpitäjä Cheltenhamista, vältti katsekontaktia aina, kun nuori Clara Denholm kulki ohi. Neiti Marple siemaili teetä ja katseli. Keskustelua hänen pöydässään hallitsi tällä hetkellä rouva Geraldine Penrith, nainen, jolla oli runsaasti läsnäoloa ja vielä vahvempi ääni, joka selitti karsimisen tärkeyttä juuri oikean kuun vaiheessa. Hänen viereensä istui pastori Chiswell ja nyökkäsi kohteliaasti, kun hän hajaantui hajamielisesti hakemaan toista voideltua, ja heitä vastapäätä istui kunniavieras, neiti Petunia Greech. Petunia, kalpea, hermostunut yli 30-vuotias nainen oli palannut Cardingtoniin vain kuukautta aikaisemmin, oltuaan poissa lähes 15 vuotta. Hänen läsnäolonsa herätti lempeää nurinaa vanhempien asukkaiden keskuudessa, jotka muistivat hänet tytönä, joka oli lähtenyt skandaalissa perheperinnöstä johtuneen riidan jälkeen. Jotkut kuiskasivat, että hän oli ottanut yhteyttä italialaisen viulistin kanssa Milanossa. Toiset sanoivat, että hän oli asunut yksin ja hoitanut vammaista tätiä Bathissa. Oli totuus mikä tahansa. Hän asui nyt edesmenneen setänsä vanhassa mökissä Maple Lanella. Petunia hymyili laihasti, kun rouva Penrith lausui kukkivien pensaiden latinalaisia nimiä. Mutta neiti Marple huomasi jotain, leuan kiristys. Vilkaisu pöydän yli. Ja sitten hiljaisuus liian lyhyt, jotta kukaan muu huomaa sen, kun Petunian katse kohtasi neiti Elspeth Bluntin, kylän kirjastoa johtaneen sisaren katseen, joka ei kovinkaan kauan sitten ilmaissut hämmästyksensä ja paheksuvan Petunian paluusta. Hän oli aina outo, kuiskasi rouva Anstruther nojautuen neiti Marplea kohti tietävästi hymyillen ja suuhunsa puoliksi koholla oleva sis. Ja he sanovat, että hän on kysynyt vanhoista teoista. Kuvittele, että kaikkien näiden vuosien jälkeen, mutta ennen kuin neiti Marple ehti vastata tavallisella pehmeällä äänellään ja näkemyksensä terävuudella, kohtaus keskeytettiin. Kolari, äkillinen, terävä. Herra Lionel Braxley oli pudonnut teekuppinsa. Herkkä posliini särkyi päällystekivien poikki. Hengitys kaikui. Rouva Penrith melkein käänsi kermakannun ylösalaisin yllättyneenä. Lionelin kädet vapisivat, kun hän nousi seisomaan ja mumisesi anteeksi pyyntöä,
mutta hänen kasvonsa olivat muuttuneet oudon valkoisiksi, ei häpeän punaiseksi, vaan pelon kalkkiharmaiksi. Minä olen hirveän pahoillani, hän mutisi, ja ilman lisäselvityksiä hän kääntyi kantapäällään ja käveli reippaasti kohti puutarhan uloskäyntiä jättäen jälkeensä hämmennyksen murinan ja vuodattanut Darjeelingin Mr. Neiti Marple katseli hänen menevän pehmeästi rypistyen ja käänsi sitten katseensa pöytään, jossa neiti Blunt oli näkyvästi jäykistynyt. Se olisi päättynyt siihen vain outoon hetkeen muuten ennustettavissa olevalla iltapäivällä, ellei sitä olisi tapahtunut myöhemmin. Täsmälleen kello 4:05, juuri kun rouva Penrith oli käsitellyt kirvatartuntoja ja kirkkoherra tukahdutti hiljaa haukottelua liinapyyhkeen takana, takapihasta kuului huuto. Terävä. Lävistykset. Todellinen. Se oli Clara Denholm. Hän oli auttanut limonadin kanssa ja kantoi ylimääräisiä laseja puutarhavajasta, kun hän löysi ruumiin. Ruusukaarikäytävässä työkaluvajan takana, terälehtien keskellä, jotka alkoivat jo pudota kuumuudessa, makasi Elspeth Blunt hiljaa, kalpeana ja mahdottoman hiljaisena. Teekuppi, ehjä ja koskematon, istui hänen vierellään maassa, ja haalea punaisen jälki, huulipuna tahrat vai haava, merkitsi hänen kauluksensa reunaa. Kylä laskeutui kaaukseen, mutta neiti Marple jäi istumaan. Hän ei kiirehtinyt. Hän ei haukkonut henkeään. Hän yksinkertaisesti nautti viimeisen kulauksen teestään ja laittoi kätensä siististi syliinsä. Ruusujen ja teekuppien välissä hän mutisi itsekseen melkein hajamielisesti. Aina on jotain opittavaa. Aurinko ajautui pilven taakse, kun puutarhajuhlien nauru sulautui levottomiksi kuiskauksiksi ja kaistalta kuului lähestyvän konstaapelin pyörien surina. Neiti Marple seisoi ja katseli jo vieraita, jokainen yhtäkkiä hiljaisempi, jäykempi, vartioituneempi. Puutarhayhdistyksen tee oli tullut päätökseensä ja jotain muuta, jotain tummempaa, oli vasta alkamassa. Kun konstaapeli Willard saapui, puhaltaen hieman mäeltä ja yksi housumansetti kiinni polkupyörän ketjussa, puutarhajuhlat olivat hajonneet hyvin ja todella. Jäljelle jäi hajallaan olevia tuoleja, syömättä jääneitä kakkuja, jotka sulavat iltapäiväauringon alla, ja kyläläisten rengas, joka kokoontui kunnioitettavan etäisyyden päähän ruusukaarikäytävästä, ikään kuin itse kuolema viipyisi kukkien keskellä. Neiti Elspeth Bluntin ruumista ei ollut siirretty. Neiti Marple, joka oli hiljaa ottanut aseman juuri kirkkoherran vaimon takana, tarkkaili konstaapelia, kun tämä sääteli kypärää ja lähestyi tapahtumapaikkaa. Hänen kasvonsa olivat jo kosteat hikoilusta, ja hänen silmänsä hyppäsivät hermostuneesti maan elottomasta muodosta lähellä olevien kasvoille. Try Peter Mainwaring, kylän ainoa yleislääkäri, oli myös kutsuttu, vaikka oli epäselvää, oliko se velvollisuus vai uteliaisuus. Hän seisoi nyt vartalon vieressä, kädet ristissä. Hänen ilmeensä oli lukukelvoton, hän on poissa, hän sanoi yksinkertaisesti, eikä luonnollisista syistä. Tämä hiljaisella auktoriteetilla annettu lausunto värähteli katsojien läpi kuin kylmä tuuli. Myrkyttää, kuiskasi rouva Penrith kenellekään erityisesti, tai varmasti sydänkohtaus, vastasi rouva Anstruther, joka ei ollut koskaan täysin uskonut mihinkään niin dramaattiseen kuin Cardington St. Annessa tapahtuva murha. Pastori Chiswell oli johdattanut Clara Denholmin varovasti pois ja tarjosi hänelle kätensä mukavuutta ja pitsireunattua nenäliinaa, joka näytti liian herkulliselta, jotta siitä olisi paljon hyötyä. Hän oli nähnyt ruumiin ensin, ja vaikka hän oli nuori tuskin 21, hänen kasvonsa olivat haalistuneet kuin pellava. Hän ei ollut sanonut paljon, vain sen, että hänet oli lähetetty hakemaan limonadilaseja, ja hän oli melkein kompastunut Elspethin jalan päälle. Hänen huutonsa,
Jotkut kuiskaavat oli säikähtänyt jopa pensasaitojen varpuset. Neiti Marple kuunteli, nyökkäsi silloin tällöin, mutta ei tarjonnut mitään. Hän oli oppinut kauan sitten, että ihmiset sanoivat enemmän, kun he luulivat, ettei kukaan tärkeä kuuntele. Hän ei koskaan pitänyt Petunia Greechistä vai mitä, mutisi vanha herra Crampton siskolleen, sanoi tuovansa skandaalin takaisin kylään. Petunia seisoi kamelioiden lähellä, kun se tapahtui, vastasi neiti Crampton. Luulisi hänen olevan järkyttynyt, mutta hän vain seisoi paikallaan, tyyni kuin mikä tahansa. Kylmää, jos minulta kysytään. Neiti Marple käänsi hieman päätään ja näki väkijoukon läpi Petunia Greechia. Hän oli todellakin rauhallinen, vaikka hänen kätensä pitivät pitsinen nenäliina niin tiukasti, että se näytti olevan repeytymisen partaalla. Hänen katseensa ei suuntautunut ruumiiseen, vaan kaukaisessa kirkon torniin, ikään kuin etsiessään jotain kaukana puutarhan seinien takaa. Konstaapeli, sanoi tohtori Mainwaring vihdoin suoriutuen, sinun täytyy ottaa yhteyttä Little Burstonin kuolemansyyn tutkijaan, ja neuvon, ettei kukaan koske ruumiiseen tai teekuppiin. Teekuppi. Neiti Marplen silmät putosivat taas siihen. Edelleen pystyssä. Ei näkyviä halkeamia. Sisältö oli jättänyt vain heikoimman renkaan ruohoon. Ei vuotanut, ei rikki, huolellinen, sijoitus, ei onnettomuus. Hän ei sanonut mitään, vaan jätti kuvan muille. Konstaapeli Willard teki parhaansa ottaakseen lausunnot vastaan, vaikka hänen muistikirjastaan tuli nopeasti sokkelo, jossa oli puolivalmiita lauseita ja yliviivattuja nimiä. Suurin osa vieraista oli ollut lähellä buffetpöytiä, kun huuto kuului. Harvat väittivät nähneensä Elspethin ensimmäisen teekierroksen jälkeen. Kaikki muistivat Lionel Braxleyn teekupin törmäyksen, mutta kukaan ei muistanut, mitä Elspethille oli tapahtunut seuraavina hetkinä. Entä Lionel Braxley itse? Mennyt. Hän lähti juuri ennen huutoa, sanoi kirkkoherran vaimo kulmakarvoja rypistettynä. En edes jäänyt pyytämään kunnolla anteeksi sotkua. Neiti Marple piti tätä todella uteliaana. Lionel oli aina pitänyt hänestä pidättyvänä miehenä, mutta ei sellaiseksi, joka pakeni onnettomuutta tai rikospaikalta. 6 aikaan väkijoukko oli harventunut. Konstaapeli oli ottanut nimiä, joista hän kirjoitti suurimman osan väärin, ja kirkkoherra oli rukoillut lyhyen rukouksen Elspethin sielun puolesta. Tohtori Mainwaring pysyi tiukkasanaisena ja mutisi vain, että kuoleman syyntutkijalla on viimeinen sana. Neiti Marple käveli hitaasti kohti uloskäyntiporttia, pysähtyen ruusukaarikäytävän viereen, jossa konstaapelin nauha nyt leijaili 2 maaperään juuttun kepin välissä. Teejuttuja ei ollut vielä selvitetty. Hän kumartui, ei tietenkään koskeakseen teekuppiin, vaan katsoakseen tarkemmin, mitä sen vieressä oli. Haalea jälki pehmeässä maassa. Naisen kenkä, kapeakorkoinen, ei toisin kuin Petunia oli käyttänyt, mutta liian lähellä kehoa ollakseen vahingossa. Ja jos neiti Marple ei erehtynyt, ruoho oli häiriintynyt, kantapään jälki kaavittiin taaksepäin, ikään kuin joku olisi kompastunut tai perääntynyt. Hän seisoi hitaasti. Hän muistaa myös sen yksityiskohdan. Kotona hänen vedenkeittimensä alkoi viheltää juuri silloin, kun kirkonkellot merkitsivät 7. Hän istui neuloksensa kanssa pehmeää sinistä villaa vauvan huopaksi, jonka rouva Denholm oli tilannut veljentytölleen, ja antoi mielensä vaeltaa takaisin. Teehenti Elspeth Blunt oli aina kokenut hänet naiseksi, jolla oli liian monia mielipiteitä, eikä tarpeeksi ystävällisyyttä. Hän oli pyörittänyt kirjastoa kuin taistelukenttää, kerännyt juoruja kuin hopeaa ja säilyttänyt lähes aggressiivisen ystävyyden kirkkoherran vaimon kanssa. Mutta oliko hän todella sitä tyyppiä, joka kutsuu murhaan? Neiti Marple ei uskonut murhaan draaman vuoksi. Se oli aina henkilökohtaista, aina rakennettu vuosien kaunalle, huomiotta jätetyille vähättelyille tai pitkään hoidetulle surulle.
Ihmiset olivat pinnalla kohteliaita, mutta alla hän joi hitaasti teetä. Petunia oli palannut naisen ilmalla, joka vaati takaisin jotain. Ja Lionel Braxley oli paniikissa ennen kuin murha edes löydettiin. Todellinen tarina, neiti Marple epäili, ei ollut Elspeth Bluntin elämän viimeisissä minuuteissa, vaan sitä edeltäneissä viikkoissa ja päivissä. Ja joku Cardington St. Annessa piilotti muutakin kuin teetährät käsineet. Hän otti kynänsä ja teki hiljaisen muistiinpanon. Tarkista kirkon kukkakierto. Kysy rouva Denholmilta, kuka oli Elspethin luona maanantai-iltapäivällä. Katso Petunian sedän testamentti. Ulkona kylä vaipui iltahiljaisuuteen, mutta sisällä Miss Marplen ajatukset pysyivät terävinä ja hänen teensä pysyi kuumana. Seuraavana aamuna Cardington St. Annessa vallitsi omituinen hiljaisuus, ikään kuin ilma olisi pidätteli hengitystään. Uutiset neiti Elspeth Bluntin ennenaikaisesta kuolemasta olivat siihen mennessä kiertäneet kylän läpi kuin savu olkikaton läpi, hiljaista, nopeaa ja mahdotonta hillitä. Kun kirkonkello soitti 9, spekulaatiot olivat jo kovettuneet juoruiksi ja juorut lujaksi uskoksi. Kylän leipomon ikkunassa rouva Gubbins julisti, että se oli arseenia teessä. Kun taas postissa herra Toller väitti, että neiti Blunt oli työskennellyt jonkinlaisen kiristyssuunnitelman parissa, vaikka hän ei antanut yksityiskohtia siitä, ketä tai mitä se sisälsi. Nämä selitykset välitettiin ja kiillotettiin kuin perheen hopea, ja jokainen kyläläinen antoi oman varmuutensa tarinaan. Miss Marplella ei puolestaan ollut varmuutta, vain kysymyksiä. Hän astui ulos leutoon aamuun pukeutuneena kyyhkysen harmaaseen, ja pieni olkihattu oli kiinnitetty tukevasti paikalleen. Hän liikkui hitaasti, mutta tarkoituksella. Hänen askeleitaan ei ohjannut niin rutiini kuin hiljainen tarkoitus. Ensimmäinen pysähdyspaikka oli pappila, ei turhasta tottumuksesta, vaan tiedosta, ettei mikään muu paikka kylässä kerännyt enempää huolenaiheeksi naamioitua tietoa. Kirkon vaimo, rouva Chiswell, tervehti häntä lämpimästi, joka oli aito, vaikkakin huolestuneena. Voi neiti Marple, mikä kauheaa bisnestä. Nukuin tuskin ollenkaan. Elspeth köyhä. En voi kuvitella, kuka tekisi sellaista, ja juuri siellä puutarhassa. Neiti Marple nyökkäsi juhlallisesti ja antoi nuoremman naisen tuoda hänet sisään tavallisella teetarjouksella. He istuivat aurinkoisessa aamuhuoneessa, jonne oli levitetty huolellisesti symmetrisesti lautanen sitruunakeksejä. Luulen, että poliisi haluaa tietää enemmän teen vieraista, neiti Marple sanoi lempeästi sekoittaen kuppiaan. Rouva Chiswell kumartui. He ovat jo puhuneet Geraldine Penrithin ja vanhan herra Cramptonin kanssa. Toivon, että he eivät aio venyttää tätä liian kauan. Kaikki on hyvin huolestuttavaa. Todellakin. Tunsitko neiti Bluntin hyvin? Niin hyvin kuin voi, rouva Chiswell vastasi hieman kohauttaen olkapäitään. Hän auttoi kirkon asiakirjojen kanssa. Hänellä oli mieli kuin arkistokaappi ja mielipiteitä niin monia. Hän ei tietenkään suhtautunut ystävällisesti Petunian paluuseen. Onko hän koskaan sanonut miksi? No, rouva Chiswell alensi ääntään. Elspethillä oli riitaa Petunian sedän kanssa, jos muistatte. Herra Josiah Greechin, kirkkokomitean taloudesta vuosia sitten. Luulen, että hän uskoi, että Petunian paluu nostaisi vanhoja ongelmia. Sanoi sen aivan selvästi viime viikolla. Näin, neiti Marple mutisi. Etkö sattuisi tietämään, kuka hoiti herra Greechin kuolinpesän hänen kuolemansa jälkeen? Voi, se olisi Lionel Braxley, uskon. Hän oli useiden perheiden asianajaja täällä. Muutti tuohon pieneen mökkiin Ash Laneille viime keväänä. Neiti Marple laski kuppinsa hiljaa naksahtaen. Kuinka utelias. Se ei ollut vain utelias, se oli elintärkeää.
Lionel oli osoittanut kaikki ahdistuksen merkitteellä, ja nyt hänen osallistumisensa kreikkalaiseen kiinteistöön lisäsi yhteyssäijettä, joka vaati lisätutkimusta. Kiitettyään rouva Chiswellia ja otettuaan 2 keksiä myöhempää varten, neiti Marple kulki kirkkopihan läpi, missä hän kohtasi Clara Denholmin asettavan pienen kimpun äitinsä haudalle. Nuori nainen näytti kalpealta, mutta hänen kätensä olivat vakaat. Kuulin, että löysitte ensimmäisenä neiti Bluntin, neiti Marple sanoi lempeästi. Clara nyökkäsi. Se oli kauheaa. Hän näytti rauhalliselta, mutta jotenkin väärältä. Hänen päänsä oli vain kallistettu taaksepäin, silmät puoliksi auki. Toivottavasti et ollut yksin kauan. Ei kauaa. Pastori Chiswell tuli nopeasti. Ja rouva Anstruther, luulen. En oikein muista. Neiti Marple tutki häntä hetken. Satutko näkemään jonkun työkaluvajan lähellä ennen sitä, tai aiemmin teessä, jonkun kävelevän yksin? Clara epäröi. No, en aivan. Näin Petunian seisovan lähellä polkua, joka vie puutarhan laidalla. Hän katseli Elspethiä, todellakin tuijotti. Se oli outoa. Puhuivatko he? En usko. Mutta Elspeth kääntyi nopeasti pois, kuin olisi nähnyt jotain, mitä hän ei halunnut. Kiitos, kultaseni. Joskus pieninkin yksityiskohta voi vaikuttaa kaiken. Clara näytti helpottuneelta, ikään kuin neiti Marplen tyyneys olisi antanut hänelle voimaa. Luuletko, että se oli sitten myrkkyä, kuten ihmiset sanovat? Neiti Marple hymyili heikosti. Se on kuoleman syyn tutkijan päätettävissä, mutta olen huomannut, että motiivit ovat harvoin yhtä siistejä kuin aineet, eikä Elspethillä ollut pulaa vihollisista. Kirkkopihalta neiti Marple käveli Ash Lanen mökin viereen. Lionel Braxleya ei ollut nähty sen jälkeen, kun hän pakeni teetä edellisenä päivänä, mutta etuikkunan verhot oli vedetty taakse. Joku oli kotona, hän koputti pehmeästi, kohteliaasti, ja hetken kuluttua Lionel itse vastasi ovelle. Hän näytti vielä kuluneemmalta kuin edellisenä päivänä, silmät varjostetut ja kaulus hieman vinossa. Neiti Marple, hän sanoi selvästi hämmästyneenä. Tämä on odottamatonta. En pidä teitä kauan, herra Braxley. Ajattelin vain tiedustella herra Greachin testamenttia. Myönnän, että melko tylsä kysymys, mutta sellainen, joka tuli mieleeni teen äärellä. Lionel räpäytti silmiään. Testamentti, kyllä, minä hoidin kuolinpesää. Petunia oli ainoa edunsaaja, vaikka omaisuus vaati jonkin verran oikeudellista kiistelyä. Kiistanalainen lauseke oli kiista, ja Elspeth Blunt, esittikö hän mitään vastalauseita? Hän huokaisi. Tietenkin hän teki. Väitettiin, että oli olemassa aiempi testamentti, jossa kirkko nimettiin osittaiseksi perilliseksi. Mutta hän ei koskaan esittänyt sitä. Vain syytöksiä. Uskon, että hän uhkasi kirjoittaa piispalle. Ymmärrän. Ja tiesitkö, että neiti Blunt ja Petunia olivat puhuneet äskettäin? Lionel pudisti päätään. Ei, mutta se ei yllättäisi minua. Elspeth halusi sekoittaa kattilaa. Hän uskoi olevansa Cardingtonin moraalinen kompassi. Neiti Marple nyökkäsi hitaasti. Anteeksi, mutta teillä ennen huutoaan vaikutit ahdistuneelta. Pudotit teekuppisi ja lähdit kiireessä. Hän punastui, katsoi pois. Sä kyllä. Tunsin oloni huonovointiseksi. Kuumuus. Ja, no, näin Petunian puhuvan jollekin lähellä ruusukaaria. Se huolestutti minua. En tiedä miksi. Tuntui vain pois. Kenelle hän puhui? En voinut nähdä, vain heidän päänsä. Hän ei painostanut enempää. Kiitos, herra Braxley. Olette ollut erittäin ystävällinen. Palattuaan jälleen kotiin, neiti Marple istui muistikirjansa kanssa ja alkoi luonnostella tuttuja pieniä karttojaan, ei kaduista ja poluista, vaan suhteista, kaunasta ja viimeaikaisista huomautuksista. Tutkittavia näkökulmia oli Elspethin
Syytökset, Petunian äkillinen tyyneys, Lionelin syyllisyys ja Claran hiljainen havainto. Mutta yksi asia erottui enemmän kuin muut. Teekuppi, joka ei ollut kaatunut. Hiljainen kuppi kuolleen naisen vieressä. Ei huolimattomuutta, vaan laskelmia. Ja se ennen kaikkea viittasi murhaan, joka oli mitä tahallisin. Lauantai-aamuun mennessä ilmapiiri Cardington St. Annessa oli muuttunut uteliaisuudesta hiljaiseksi peloksi. Sellainen kauhu, joka viipyy pitsiverhoisissa saleissa ja roikkuu kirkon penkkien päällä kuin sumu, sanoin kuvaamaton, mutta hyvin läsnä. Vaikka kylän konstaapeli pysyi ulkoisesti rauhallisena, oli selvää, että poliisi ei enää käsitellyt asiaa traagisena luonnollisena ohimennen. Virkamies piirikunnan poliisista, nuori tarkastaja nimeltä Roland Fielding, oli saapunut Little Burstonista, ja hänen ensimmäinen tekonsa oli julistaa neiti Elspeth Bluntin kuolema epäilyttäväksi. Hän ei sanonut murhata suoraan, mutta kyläläiset tiesivät, mitä hän tarkoitti. Ja kun sana asettui pensasaitaisiin ja puutarhapolkuihin, syyllisen etsintä alkoi tosissaan. Tarkastaja Fielding oli ansiokkaasti perusteellinen. Hän liikkui reippaasti, hänen kenkänsä aina kiillotetut ja muistiinpanot aina siististi taulukoituina. Hän esitti järkeviä kysymyksiä ja otti huolellisia lausuntoja, mutta hän oli nykyaikaisten menetelmien mies, suora, käytännöllinen ja taipuvainen etsimään ilmeisintä ratkaisua. Tästä syystä epäilykset olivat lauantai-iltapäivään mennessä lähes jähmettyneet Petunia Greachin ympärille. Hänellä oli sentään motiivi, tai siltä se näytti, kiistanalainen testamentti, viipyvä jännite hänen ja Elspethin välillä, ja mikä parasta, hän oli kuulemma seisonut ruusukaarikäytävän lähellä minuutteja ennen ruumiin löytämistä. Tarkastaja haastatteli häntä hänen setänsä vanhan mökin salissa, Maple Lane kadulla konstaapeli, Willardin kirjoitettaessa viereensä muistiinpanoja. Miss Marple ei tietenkään ollut paikalla, mutta hänellä oli tapansa tietää tarkasti, mitä tapahtui. Sana kulkee Cardingtonissa nopeasti, varsinkin rouva Anstrutherin huulten kautta, joka oli juuri sattunut kastelemaan kehäkukkiaan salin avoimen ikkunan ulkopuolella. Myrkytitkö hänet, neiti Greach, tarkastaja kysyi hätkähtämättä. Petunia oli hiljaisella tavallaan vastannut, ei tietenkään. Hän myönsi puhuneensa Elspethin kanssa puutarhassa, lyhyesti, terävästi. Elspeth oli syyttänyt häntä lakiasiakirjojen väärentämisestä ja kirkon ryöstöstä. Petunia piti lausuntoa absurdina. Hän oli jättänyt Elspethin säleikön viereen ja käveli buffet-pöytään, jossa hän pysyi huutoään asti. Useat muut vahvistivat hänen läsnäolonsa siellä, mutta kuten rouva Anstruther kuiskasi myöhemmin neiti Marplelle, hän ei itkenyt, ei kertaakaan. Tuo tarkastaja kysyi häneltä, oliko hän järkyttynyt, ja hän sanoi vain, ei erityisen. Miss Blunt ja minä emme pitäneet toisistamme. Kuvittele, että sanoisit sen. Neiti Marplen ei tarvinnut kuvitella sitä, hän pikemminkin ihaili sen rehellisyyttä. Kylmyys ei loppujen lopuksi ollut todiste syyllisyydestä, vain osoitus huonosta, sosiaalisesta vaistosta. Mutta silti epäilys säilyi. Sunnuntaina neiti Marple otti tehtäväkseen osallistua varhaiseen jumalanpalvelukseen St. Leonardissa, ei uskonnollisesta välttämättömyydestä, vaikka hän arvosti hyvin pidettyä saarnaa, vaan koska hän tiesi, että ihmisillä oli tapana laskea valppautta yhteisen hiljaisuuden hetkinä. Aamulla kirkko oli täynnä kumartuneita päitä ja pilkistäviä silmiä. Hän näki rouva Penrithin vaihtavan pitkän katseen tohtori Mainwaringin kanssa avauslaulun aikana ja Clara Denholmin vääntelevän hansikkaitaan rukousten aikana. Petunia istui kolmannen penkin päässä pystyssä, lukukelvoton. Ja sitten oli Lionel Braxley, jonka kädet tärisivät niin näkyvästi, kun hän käänsi virsikirjan sivuja, että kirkkoherra melkein pysähtyi kesken säkeen.
Palvelun jälkeen neiti Marple viipyi Lychgatessa ja vaihtoi iloisia asioita odottaen tarkkaa hetkeä, jolloin jotain hyödyllistä sanottaisiin. Se ei kestänyt kauan. Hän on tehnyt sen, merkitse sanani, mutisi herra Crampton, ei tarpeeksi hiljaa. Tule takaisin lunastamaan hänen palkintonsa, ja nyt yksi henkilö, joka voisi vastustaa sitä, on sopivasti kuollut. Hänen siskonsa nyökkäsi, liian siistipuoliksi. Neiti Marple antoi keskustelun kulkea korviensa ohi kuin syksyn lehdet tuulessa. Hän ei vastannut, mutta myöhemmin samana iltapäivänä hän vieraili tohtori Mainwaringin luona, näennäisesti tiedustellakseen hänen äitinsä lumbagoa, joka oli ollut täysin kunnossa vuosia. Lääkäri toivotti hänet tervetulleeksi näkyvän väsyneenä. Hänen silmänsä olivat veressä, paidan kaulus rypistynyt ja hänen kärsivällisyytensä, neiti Marple epäili, oli heikko. Tohtori, hän aloitti, kun he olivat vaihtaneet tavanomaista kohteliaisuutta. Olitteko teessä, eikö niin? Kyllä, hän sanoi ytimekkäästi. Olin. Ja te tutkitte köyhää neiti Blunttia. Tein. Hänestä ei tietysti ollut apua. Kuolinsyyn määrittää kuoleman syyn tutkija. En ole pätevä tarjoamaan muuta kuin tarkkailua. Mutta sinä huomasit jotain. Mainwaring hengitti ulos. Hänellä ei ollut näkyviä haavoja, ei merkkejä kamppailusta. Hänen pulssinsa puuttui, mutta hänen pupillinsa, silmissä oli jotain. Ajattelin ehkä atropiinimyrkytystä, vaikka se onkin pelkkää spekulaatiota. Atropiini, neiti Marple toisti. Tapattavasta yökuoresta, hän nyökkäsi synkästi. Se ei ole yleistä, mutta se ei ole tuntematonta. Cardington on täynnä puutarhoja, ja puutarhat ovat täynnä vaarallisia kasveja, jos tiedät mitä teet. Belladonna Foxglove, jopa Hemlock, jos olet tarpeeksi vihainen. Neiti Marple hymyili heikosti. Ja tiedätkö ketään, jolla on tällainen tieto? Lääkäri piti tauon. Petunia Greech opiskeli nuoruudessaan kasvitiedettä. Hän auttoi setänsä ylläpitämään lääkekasvitarhaa. Kaikki on seurakunnan uutiskirjeessä, jos jaksatte lukea taaksepäin. Minä, neiti Marple sanoi suloisesti. Kun hän lähti lääkärin talosta, hän oli lisännyt toisen muistiinpanon mielenterveysluettelonsa. Petunialla ei ollut tietoa myrkyllisistä kasveista, se tiedettiin, mutta että Elspeth Blunt oli ollut salaisuuksien kerääjä ja että menetelmä, jos se oli myrkkyä, vaikutti täsmälliseltä, melkein performatiivinen ja silti jokin ei mennyt oikein. Palatessaan kylän läpi neiti Marple pysähtyi kirkon ilmoitustaululle. Sadonkorjuujuhlan haalistuneen lehtisen takana oli puoliksi revitty kopio viime kuun seurakunnan uutiskirjeestä. Hän haki sen ja skannasi sarakkeet. Siinä se oli. Neiti Petunia Greech on ystävällisesti jatkanut Maple Lanein Old Greech Herbariumin johtamista. Juuri sen alla oli toinen kohde, joka jäi helposti huomiotta. Neiti Elspeth Blunt ja vapaaehtoiset herra Lionel Braxley digitoivat kirkon arkistoja, jotka neuvovat Kreikan kiinteistöihin liittyvissä asiakirjoissa, joten Elspeth oli tutkinut kiinteistöjen asiakirjoja jo ennen teetä. Se oli linjassa sen kanssa, mitä Lionel oli vastahakoisesti paljastanut, mutta jos Petunia olisi uskonut itsestäänselvyyteen, hän ei ehkä olisi tiennyt, että Elspethin epäilykset olisivat voimistuneet. Neiti Marple palasi kotiin juuri ennen sateen alkamista. Kun hän ripusti takkinsa ja laittoi vedenkeittimen kiehumaan, hän pohti tavaroiden muotoa. Poliisilla oli epäilty nuori, etäinen ja kätevästi sidottu rahan motiiviin. Mutta neiti Marple oli viettänyt elämänsä katsellen ihmisluonnon kehittymistä kuin vastahakoisen ruusun terälehtiä. Ja jokin kertoi hänelle, että tämä rikos ei koskenut pelkästään perintöä. Elspeth Blunt oli ollut sekaantunut, kyllä. Mutta sekaantuminen ei ollut uutta. Joten miksi tappaa hänet nyt, ellei...
ellei hän lopulta keksi jotain, jonka takia hänet kannattaa hiljentää. Neiti Marplen silmät suuntautuivat neulekoriinsa. Hän kurkotti lankaansa, hänen ajatuksensa asettuivat rytmiin neuloillaan. Nyt oli toinen epäilty harkittavaksi. Joku hiljaisempi. Joku fiksu, ja joku neiti Marple aikoi seurata hyvin tarkasti. Sade taputteli lempeästi neiti Marplen olohuoneen ikkunoita, kun sunnuntai-iltapäivä vaihtui hiljaa iltaan. Tuli rätisi pehmeästä innostuksesta, heittäen välkkyviä varjoja hänen seinilleen ja lämmittäen ilmassa olevaa lievää kosteutta. Hän istui tavallisessa nojatuolissaan, neulat kädessään, vaikka vauvan huopa ei ollut juurikaan edistynyt sinä päivänä. Hänen mielensä oli muualla. Se sekoitti yhteen puoliksi muodostuneita epäilyksiä ja keskustelun katkelmia kuin uuniin valmistamattoman siirappitortun ainekset. Hänen vieressään pienellä pöydällä lepäsi rypistynyt kopio seurakunnan uutiskirjeestä, joka oli haettu kirkon ilmoitustaululta. Hän oli lukenut sen useammin kuin halusi myöntää, ja palasi aina samaan lauseeseen. Neiti Elspeth Blunt ja vapaaehtoiset herra Lionel Braxley digitoivat kirkon arkistoja, jotka neuvovat Kreikan kiinteistöihin liittyvissä asiakirjoissa. Se oli hienovarainen asia, helppo jättää huomiotta. Mutta se asetti Elspethin ja Lionelin välittömään läheisyyteen sellaisten asioiden suhteen, jotka voisivat paljastaa menneisyyden epäsäännöllisyyksiä, väärinkäytöksiä, jotka joku saattaisi toivoa haudattuna. Hän nousi tuolistaan ja meni kirjahyllylle vetäen kopionsa alas, Etelä-Englannin kasvisto ja eläimistö. Merkki kätkeytyy edelleen Solanaceae-luvussa, tappava yösammu Datura Kanakana. Neiti Marple oli kuullut sitä kerran tapauksen aikana, joka koski väärin merkittyä tonika-ainetta. Tuolloin syyllinen oli ollut hämmentynyt apteekkari. Tällä kertaa hän epäili, että sekaannus oli tahallista. Mutta motiivit, hän muistutti itseään, eivät rakentuneet pelkästään tiedon varaan. Kuka tahansa saattoi tietää myrkyistä. Kysymys oli, kenellä oli syy, kenellä oli pääsy ja kenellä oli tahtoa. Sateen laantuessa tihkusateeksi neiti Marple haki Macintosh-tietokoneensa ja meni kaistaa pitkin kirjastoon kyykkyyn tiilirakennukseen, joka istui ruokakauppaa vastapäätä kuin paheksuva täti. Etuovi oli lukossa, olihan se sunnuntai, mutta hän oli ajoittanut saapumisensa huolellisesti. Totta kai kun kirkon kello löi 5, sivuovi avautui narinaan ja esiin tuli ohut hahmo. Clara Denholm, neiti Marple, astui aidalta. Voi, neiti Marple, sä säikähdit minua. Pyydän anteeksi, kultaseni, hän sanoi vilpittömästi katuen. En vakoillut, vain kävelin, mutta huomaan, että olet ottanut Elspethin kirjastotehtävät. Clara nyökkäsi, silmät heiluivat alaspäin. Vain väliaikaisesti. Rouva Chiswell kysyi, voinko pitää arkiston kunnossa, kunnes joku uusi nimitetään. Niin vastuullinen tehtävä. Kerro minulle, oletko löytänyt lajittelussasi jotain mielenkiintoista? Clara epäröi. Siellä oli jotain. En ollut varma, mainitsenko sen. Neiti Marple hymyili ystävällisesti. Voit luottaa minuun, Clara. Nuori nainen avasi laukkunsa ja otti sieltä pienen Manila-kirjekuoren. Löysin tämän arkiston arkistokaapin takaa. Se on osoitettu herra Josiah Greechille, mutta sisällä oleva kirje on Elspethiltä. Se on päivätty vain 2 päivää ennen hänen kuolemaansa. Neiti Marple otti kirjekuoren vastaan. Hänen sormensa harjasivat karkeaa paperia. Hän ei avannut sitä silloin, ei tuulen vetämänä hameaan ja ilman vielä sateesta kosteana, mutta hän kiitti Claraa ja lupasi olla puhumatta kenellekään muulle ennen kuin se on kunnolla tutkittu. Taas palattuaan kotiin, vedenkeittimen sihiseessä iloisesti ja tulen uusiutuessa, hän istuutui ja avasi kirjekuoren paperiveitsellä. Kirje oli kirjoitettu käsin
Elspeth Bluntin siistillä ja huolellisella käsikirjoituksella. Arvoisa herra Greech, jos tämä koskaan saavuttaa, teidät pyydän anteeksi. Uskon, että veljentytärsi on saattanut toimia väärin koskien mökin siirtoa. Olen tarkistanut arkiston asiakirjat vuodelta 1842 ja näyttää siltä, että siinä oli seurausta, pelkään, että sitä ei ole koskaan laillisesti hajotettu. Paperiasi eivät olleet kuten luulit vanhan liivilaatikon löytäneen. Maple Lane Holdings. Aion viedä tämän hiippakunnan toimistoon maanantaina. Totuus on kunnioitettava, jopa pienissä asioissa. Neiti Marple luki kirjeen kahdesti, taitti sen sitten siististi ja työnsi sen takaisin kirjekuoreen. Seuraukset olivat vakavia. Jos olisi ollut seuraus, vanha lakisääteinen omaisuuden perinnön rajoitus, ja Petunia olisi vaatinut mökin mitätöidyn testamentin perusteella, niin Elspethillä oli keinot, motiivi ja todisteet mitätöidä kaikki, mutta tärkein yksityiskohta oli tämä. Elspethillä ei ollut kertonut kuka tahansa. Hänellä oli kirjoitettu se, eikä kirjettä ollut koskaan lähetetty, mikä tarkoitti, että se oli joko piilotettu tai tukahdutettu tarkoituksella. Neiti Marple nousi seisomaan ja meni hyllylle, jossa hän piti hakuteoksiaan. Hän valitsi käytännön seurakunnan opas ja löysi nopeasti taitetun kaavion kirkon omaisuudesta, mukaan lukien sappi ja sen viereinen säilytyskaappi. Savian laatikko, hän ajatteli. Se olisi seuraava paikka katsoa. Seuraava aamu, maanantai, valkeni selkeänä ja vaaleana. Neiti Marple pukeutui aikaisin ja lähti kirkkoon teeskennellen toimittavansa pitsiä alttariliinoille. Häntä kohtasi kirkkoherra itse, joka toivotti hänet tervetulleeksi ystävällisin, joskin hajamielisin sanoin. Voi kyllä, hän sanoi, kun hän tiedusteli sappikaapin jälkeen. Elspethillä oli avain. Uskon, että Claralla on nyt. Se on melko sotkuinen, mutta voit katsoa, jos luulet, että pitsi voisi sopia. Savian sisällä ilma oli viileää ja haisi heikosti mehiläisvahalta ja vanhalta paperilta. Kaappi seisoi kaukaisessa kulmassa, korkea ja kapea, ja siinä oli rivejä merkittyjä laatikoita ja lehtiä. Neiti Marple tutki alariviä huolellisesti. Siellä hän löysi vanhentuneiden ehtoollispöytäkirjojen laatikon takaa puisen laatikon, johon oli merkitty Maple Lane Holdings. Hän veti sitä eteenpäin ja harjasi pölyn pois. Sisällä oli siististi sidotut kirjat, kuitit, kääritty pergamentti tai kaksi vanhaa, mutta ehjää. Hän ei ollut asianajaja, mutta hän pystyi lukemaan riittävän selvästi allekirjoitukset kellastuneesta paperista. Se on perustettu Josiah Greechin omaisuuteen vuonna 1892, ja se siirretään vain suorille miespuolisille perillisille, ellei sitä muodollisesti hajoteta tuomioistuimen hakemuksella. Eikä sellaista hakemusta ollut. Neiti Marple vaihtoi asiakirjat ja poistui sektiosta ilman meteliä, mutta hänen ajatuksensa pyörivät nopeammin kuin koskaan. Petunia oli vaatinut taloa, mutta jos sillä oli edelleen laillista painoarvoa, hänellä ei ollut oikeutettua vaatimusta. Elspeth tiesi tämän. Hän oli valmistautunut toimimaan, ja nyt hän oli kuollut. Mutta neiti Marple ei voinut täysin karistaa tunnetta, että painopiste oli siirtynyt liian helposti Petuniaan. Se ei ollut pelkästään motiivi, joka vaivasi häntä, se oli kuoleman tapa. Myrkkyä vaati suunnittelua, se vaati myös pääsyn, ja neiti Marple uskoi nyt, että myrkytettyä teetä ei ehkä ollut ollenkaan tarkoitettu Elspethille. Mitä, jos hän olisi poiminut sen väärin kuppi? Tai pahempaa, entä jos hän olisi ollut annettu oikea? Siellä oli vielä Lionel Braxley, hermostunut, välttelevä ja kätevästi yhteydessä sekä testamentti- että arkistointityöhön. Jos Elspeth olisi löytänyt jotain kirottavaa, hän olisi voinut kohdata hänet ensin. Ja sitten oli tohtori Mainwaring,
Oliko se vain sattumaa, että hän oli ollut paikalla ensimmäisenä ja hänen diagnoosinsa ei kiistänyt? Olisiko hän voinut antaa myrkkyä aikaisemmin, ehkä sydämellisenä yskänlääkettä? Ei, neiti Marple ajatteli, liian monta löysää lankaa. Ja silti yksi yksityiskohta kieltäytyi asettumasta. Teekuppi edelleen pystyssä, koskematon. Ihan kuin jollain olisi ollut tarkoituksella asetti sen hänen viereensä. Kuka tahansa oli tappanut Elspethin, oli tehnyt sen tarkasti. Sellainen hallinta ei tullut pelosta tai edes vihasta, se tuli laskennasta. Ja laskelma neiti Marplen kokemuksen mukaan löytyi useimmiten niiltä, jotka pitivät itseään fiksumpia kuin muu kylä. Kun hän taitti kirjeen pois ja palautti sen laatikkoonsa, neiti Marple tunsi muodon alkavan mielessään, ei ratkaisu ei vielä, mutta ääriviivat. Motiivin, keinon ja harhaanjohtamisen siluetti. Hän oli löytänyt piilotetun vihjeen. Nyt hänen täytyi vain nähdä, kuka katsoi hänen löytävän sen. Tiistai-aamuun mennessä Cardington St. Annen kylässä oli tapahtunut hienovarainen, mutta erehtymätön muutos. Kadut kaikui edelleen linnunlaulusta, ruokakaupan kello soi yhä asiakkaiden kanssa, ja lapset kulkivat edelleen leipomon ohi hillon tahratuin sormin, mutta kaiken alla oli jännitystä. Kuin kerääntyvä myrsky, joka ei ollut aivan löytänyt ukkosta. Konstaapelin pyörä kulki nyt useammin, sen renkaat suhisivat mukulakivien yli kuin varoitus. Ja tarkastaja Fielding oli nähty kahdesti Maple Lanein lähellä, kerran astumassa Lionel Braxlin mökille ja kerran poistumassa siitä rypistyneenä. Neiti Marple pysyi sillä välin hiljaa ahkerana. Hänen päivänsä olivat täynnä lempeitä, käyntejä, kohteliaita tiedusteluja ja neulekoria, joka harvoin edenisi samojen 4 tuuman vaaleansinistä lankaa pidemmälle, mutta hänen lempeän hymynsä takana hänen mielensä työskenteli kelloseppän tasaisella tarkkuudella, järjesti hetkiä, testasi teorioita ja painoi varovasti kylän julkisivuun muodostuvia halkeamia. Oli keskiaamu, kun hän astui sisään Postin ovesta, juuri kun rouva Anstruther oli lopettamassa hengästyttävää keskustelua neiti Cramptonin kanssa, ja minä sanoin hänelle päivänvalon yksinkertaisena, että laventelipensaat eivät saa niin täyteen lisäämättä maaperään jotain luonnotonta, ja tiedätkö mitä hän sanoi minulle? Neiti Marplen saapuminen sai naiset pysähtymään, ja tavanomaisten hymyjen ja tiiviisti tervehtien vaihdettua keskustelu eteni eteenpäin, eikä se koskaan päättynyt. Hän keräsi postimerkkinsä, vaikka hänellä ei ollutkaan kirjeitä lähetettävänä, ja pysähtyi kylän ilmoitustaulun vieressä olevan esittelyhyllyn luo. Päivän kopio Cardington Weekly oli juuri saapunut. Pieni kappale, joka on haudattu tulevaa kesäjuhlaa käsittelevän suuremman palan alle. Poliisi jatkaa äkillisen kuoleman tutkintaa Garden Teassa. Tarkastaja Fielding on vahvistanut, että rikosta ei voida sulkea pois neiti Elspeth Bluntin tapauksessa, joka kuoli äkillisesti viime torstaina Garden Societyn teen aikana. Mitään pidätyksiä ei ole tehty. Tutkinta on edelleen kesken. Se oli epämääräinen, mutta riittävä pitämään kylän jännityksessä. Ja se, neiti Marple, hän pohti, oli usein silloin, kun salaisuudet alkoivat hämmentää. Myöhemmin samana iltapäivänä hän teki odottamattoman vierailun Maple Lanelle. Josiah Creechille aikoinaan kuulunut mökki oli aina näyttänyt pikemminkin vaikuttavalta kuin kutsuvalta. Sen muratilla kasvatetut päädyt ja kapeat ikkunat viittasivat eräänlaiseen itsekkyyteen. Petunia Creech vastasi itse oveen pukeutuneena, ruskean villapuseroon, hihat kyynärpäätä myöten kiertyneenä ja hänen hiuksensa kiertyneenä järjettömään solmuun. Neiti Marple, hän sanoi hämmästyneenä, mutta ei tyytymättömänä. Ole hyvä ja tule sisään. Sisätiloissa oli viimeaikaisen työn jälkiä. Kirjat lajiteltiin siisteiksi pinoiksi, paperit leikattiin ja pinottu ruokapöydälle, ja 2 kuppia,
pestyjä ja kuivattuja, istui pesualtaan vieressä. Näen, että olet ollut kiireinen, neiti Marple sanoi laskeutuen Petunian tarjoamaan nojatuoliin. Olen yrittänyt tehdä paikasta omani. Se haisee edelleen heikosti setäni piipputupakasta. Hän tarjosi hauraan hymyn. Se ei ole helppoa astua takaisin elämään, jonka jätit taakseen. Neiti Marple nyökkäsi. Kuvittelen, että ei, varsinkin olosuhteissa. Oli hiljaisuus hauras kuin sokerilasi. En tappanut häntä, neiti Marple, Petunia sanoi pehmeästi. Ihmiset voivat ajatella mitä haluavat, mutta minä en tehnyt sitä. Neiti Marple katsoi häntä teekuppinsa reunan yli. En usko, että teit. Petunia räpäytti silmiään. Etkö? Olen huomannut, että murha kun se tapahtuu on harvoin niin kätevää, miltä se aluksi näyttää. Sinulla oli kaikki syyt olla pitämättä neiti Bluntista, mutta niin tekivät muutkin. Ja epäilen, että tiedät sen. Petunia epäröi. Luulen, että se on totta. Hän nousi seisomaan ja meni senkkilaatikon luo ja otti sieltä pienen laatikon. En halunnut näyttää tätä poliisille. He vääristelivät sitä, mutta ehkä sinä ymmärrät. Laatikon sisällä oli kokoelma puristettuja kukkia, jotka oli siististi säilytetty korttien välissä. Jokaisen kortin takapuolelle oli kirjoitettu muistiinpanoja, latinalaiset nimet, maaperän mieltymykset, kukintajaksot. Neiti Marple tunnisti osan niistä kerralla. Belladonna digitalis hanbane. Setäni herbaario, Petunia selitti. Pidin sitä tytönä. Elspetillä oli tapana sanoa, että se oli epänainen, soveltuu paremmin noidien suojaamiseen kuin kirkkonaisille. Niin hän kutsui minua kerran. Tiesikö hän kuinka paljon sinä tiesit? Hän ajatteli, hän teki, mutta hän aliarvioi minua. Elspethin kaltaiset ihmiset tekevät aina. Neiti Marple sulki laatikon varovasti. Miksi pitää tämä? Koska se on tietoa. Ja minut kasvatettiin uskomaan, että tiedolla on väliä, mutta en koskaan käyttäisi sitä kenenkään vahingoittamiseen, olivatpa he kuinka ilkeitä tahansa. Neiti Marple tutki häntä tarkasti. Petunian silmät olivat kuivat, mutta hänen äänensä sisälsi jotain surua syvempää, jotain lähempänä uupunutta joustavuutta. Uskon sinua, hän sanoi uudelleen, mutta ole varovainen kultaseni. Totuus, joka kerran haudattiin, palaa usein koston kera, ja Elspeth Blunt kaivoi. Kun hän lähti mökistä, neiti Marple teki muistiinpanon itselleen. Petunia, katkera, älykäs, mutta rehellinen. Ei todennäköisesti tappaja, mutta pelottaa jotain tai jotakuta. Sinä iltana hän soitti toisen puhelun, tällä kertaa Lionel Braxlille. Hän vastasi ovelle laihalta ja ryppyiseltä. Viskikuppi seisoi koskemattomana sivupöydällä ja huoneen ilma haisi heikosti laventelilta ja vanhentuneelta paperilta. Minulla ei ole ruokahalua vieraille, neiti Marple, hän sanoi väsyneenä. Sitten en viivy kauan, hän vastasi ja astui sisään ennen kuin hän ehti vastustaa. Mutta haluan kysyä teiltä suoraan, kiristettiinkö sinua? Hän kääntyi jyrkästi. Mitä? Neiti Bluntilta hän löysi jotain kirkon asiakirjoista, eikö niin? Jotain, jota hän uhkasi käyttää. Hän ei vastannut, mutta sitä seurannut hiljaisuus oli riittävän kovaa. Löysin hänen kirjoittaman kirjeen, sen joka oli osoitettu herra Creechille. Lionel vajosi tuoliinsa. En lukenut sitä, en voinut antaa hänen pilata minua. Maineeni urani. Hän aikoi tehdä kaiken julkiseksi vuosisadan takaisella teknisellä seikalla. Hän sanoi, että olen käsitellyt asiakirjan siirrot väärin, että annoin Petunian lunastaa mökin laittomasti. Niinkö sinä? En tiennyt. Seuraus, se ei ollut tarkistamissani tiedostoissa. Löysin sen vasta, kun asiakirjat oli allekirjoitettu. Ja kerroitko sen neiti Bluntille? Ei. Menin paniikkiin, pyysin häntä olemaan ilmoittamatta siitä. Hän sanoi ajattelevansa sitä. Se oli viimeinen todellinen keskustelumme. Sitten teillä...
Hän nielaisi kovaa. Ajattelin, että hän voisi sanoa jotain julkisesti, että hän voisi paljastaa minut. Myrkytitkö hänet, herra Braxley? Ei, hänen äänensä murtui. Saan olla pelkuri, mutta en ole tappaja. Neiti Marple katsoi häntä hiljaa. Mies oli purkamassa, mutta ei murhaajan tavalla. Pikemminkin jonkun tavalla, jonka nainen oli asettanut nurkkaan ja nöyryyttänyt sen, joka tiesi tarkalleen mihin painostaa. Kun hän palasi kotiin sinä iltana, kylä makasi hiljaa. Sade oli palannut kevyenä ja sumuisena, peittäen olkikatot ja hiipien ylös puutarhapolkuja pitkin. Neiti Marple seisoi ikkunallaan ja katseli maailman hämärtyvän ja hänen ajatuksensa terävämmät kuin koskaan. Petunia pelkäsi häpeää. Lionel pelkäsi paljastumista, ja Elspeth oli käyttänyt pelkoa kuin karsinta veitsi, mutta silti oli yksi hahmo, joka oli pysynyt huomattavan hiljaa. Sellaisen, jolla oli pääsy, motiivi ja tieto saada murha näyttämään onnettomuudelta. Dr. Mainwaring. Ja neiti Marple oli alkanut pohtia, salaisiko hänen malttinsa muutakin kuin lääkärin tyyneyttä. Hän ajatteli, että se saattaa peittää. Syyllisyyden tuuli kääntyi keskiviikkoaamuna kovaksi. Se puhalsi pensasaitojen läpi vihellyttäessä ja levitti terälehtiä riippuvista koreista Green Dragon Innin ulkopuolella. Kyläläiset napittivat takkinsa hieman ylemmäs ja pitivät päänsä alhaalla. Vaikka ilmapiiri ei ollut vain sää, se oli tunne, että jokin oli muuttunut. Jotain tärkeää. Neiti Marple seisoi ikkunallaan rauhallisin kasvoin ja tarkkaavaisin silmin. Hän oli tottunut tähän tunteeseen. Se oli aaltoilu ennen ilmestystä. Hänen kokemuksensa mukaan, juuri ennen kuin totuus tuli täysin näkyville, oli aina vielä yksi häiriö, totuuden viimeinen yritys piilottaa itsensä. Häiriö tuli juuri kello 10 jälkeen hänen oveen koputuksena. Se oli Clara Denholm. Neiti Marple, hän sanoi hengästyneenä, teidän on parasta tulla kanssani. Nuori nainen näytti kalpealta ja järkyttyneeltä, hänen hansikkaat olivat kädessään ja hänen hiuksensa olivat tuulesta sekoittuneet. Neiti Marple haki takkinsa sanaakaan sanomatta ja seurasi Claraa takaisin kaistaa pitkin. Kylän kirjasto, joka oli tavallisesti hiljainen ja haisi heikosti laventelilakalta ja vanhalta paperilta, oli häiriintynyt. Tulin sisään aikaisin, Clara sanoi heidän saavuttuaan ovelle, vain arkistohyllyjen oikaisemiseksi, mutta kun palasin arkistointihuoneeseen, kaikki käännettiin. Laatikot avautuivat, paperit kaikkialla. Eilen ei ollut niin. Neiti Marple astui sisään ja otti paikalle. Huoneessa oli kiihkeän, melkein paniikissa etsinnön jälkiä. Kirjaston laatikot roikkuivat auki. Kirkkorekisterien ja syntymätodistusten nippuja oli kaadettu lattialle, ja yksi alemmista arkistolaatikoista oli selvästi potkittu sivuun. Jokainen, joka oli tehnyt tämän, oli tiennyt tarkalleen, mitä etsi, mutta ei, mistä se löytää. Neiti Marple kumartui ja poimi hajallaan olevan sivun Maple Lane Holdings-tiedosto, sama tiedosto, joka oli vahvistanut kreikkalaisen ominaisuuden sisältävän. Mutta tämä oli revitty puhtaaksi päivämäärärivin läpi. He etsivät asiakirjoja, neiti Marple mutisi. Yritetään poistaa ne ennen kuin kukaan muu löytää ne. Mutta sinä olet jo nähnyt heidät, Clara sanoi. Kyllä, neiti Marple vastasi. Mikä tarkoittaa, että he joko olivat liian myöhässä tai eivät tienneet, että minulla oli. Clara polvistui hänen viereensä. Luuletko, että se oli murha, neiti Marple? Tarkoitan todellinen murha, ei vain kyläpuhetta. Neiti, Marple suoriutui hitaasti. Luulen, että se on aina ollut kultaseni. Hän vietti loppuaamua keskustelemalla kirkkoherran kanssa sappilan avaimen pääsystä, vahvistaen hiljaa, että vain Claralla, tohtori Mainwaringilla ja rouva Chiswellillä oli säännöllinen pääsy. Hän tiesi, että pastori itse olisi
epäilyksen yläpuolella useimmissa silmissä, mutta neiti Marplen ei luottanut täysin kenenkään, varsinkaan murhasta puhuttaessa. Sen jälkeen hän käveli hitaasti leikkaukseen. Tohtori Mainwaring otti hänet vastaan tavanomaisella, rauhallisella kohteliaisuudellaan, vaikka hänen liikkeidensä takana oli jännitystä, kireyttä niskassaan, liian nopeasti sivuutettua katsetta. Neiti Marple, hän sanoi. Epäilemättä toinen kysely. Pieni, hän sanoi iloisesti. Tiesitkö, että kirkon arkistoon murtauduttiin? Tänä aamuna se antoi hänelle tauon, en ollut kuullut kuinka valitettavaa. He etsivät kiinteistöpapereita, erityisesti kreikkalaisia. Näin. Hän tutki häntä, kun hän kaatoi hänelle lasillisen vettä. Hänen kätensä olivat vakaat, mutta hänen äänensä vain hetken vapisi. Elspeth Blunt löysi luonnollisesti alkuperäisen asiakirjan, neiti Marple jatkoi. Hän jopa kirjoitti kirjeen herra Creechille, vaikka sitä ei koskaan lähetetty. Onko niin? Kyllä. Hän jätti sen sappihuoneeseen, asiakirjojen mukana. Olen varma, että näit ne, tohtori. Olit yksi harvoista, joilla oli pääsy. Hän katsoi häntä pitkään. Syytätkö minua jostain, neiti Marple? Voi ei, hän sanoi. Ystävällisesti. En koskaan syyttä, vaan tarkkailen. Hän jätti hänet sen kanssa ja käveli hitaasti viheriön läpi, kun kirkon kello soi kerran. Ei ollut aivan lounaan aika, ja kylä makasi edelleen tuossa oudossa arkipäivän ja kuiskatun jännityksen välissä. Sillä hetkellä hän tapasi tarkastaja Fieldingin. Neiti Marple, hän sanoi selvästi hämmästyneenä. Olin juuri matkalla kirjastoon. Kuulin murtautumisesta. Minä olin siellä, hän sanoi yksinkertaisesti. Ken tahansa yritettiin tuhota kuolinpesäasiakirjat. He halusivat poistaa todisteet, luulisin. Hänen leukansa kiristyi. Se vaikeuttaa asioita. Hän katseli häntä tarkasti. Oletteko edistyneet? Komisario, hän epäröi. Olemme kaventaneet luettelon 2, Petunia Greech ja Lionel Braxley. Totuus on sanottava, että kallistun Braxleyin. Hänellä oli enemmän menetettävää. Jos siirto kumotaan, hänet voidaan erottaa ammatillisesta huolimattomuudesta. Ja Petunia. No, hänellä on varmasti motiivi, mutta ei mahdollisuutta. Neiti Marple kohotti kulmakarvojaan. Päättäväisillä on aina mahdollisuus. Sinä iltapäivänä myrsky puhkesi. Se ei tullut ukkosen, vaan uutisten mukana. Konstaapeli Willard saapui vihreälle lohikäärmeelle kiihtyneenä ja vaati puhumaan majatalon isäntä, herra Hollisin, kanssa. Koko sali hiljeni, kun konstaapeli kuiskasi miehen korvaan ja sitten, hän on poissa, Hollis sanoi ääneen. Petunia Greech on poissa. Pakkasi laukun ja lähti mökistä joskus yöllä. Meni pohjoista tietä. Auringonlaskun aikaan koko kylä ei puhunut mistään muusta. Monet pitivät Petunian katoamista syyllisyyden tunnustamisena. Rouva Penrith ilmoitti, että se oli ilmeisesti naisen tekoja, jolla on jotain salattavaa, ja Mr. Crampton kertoi kaikille, jotka kuuntelisivat, että hän oli aina ollut outo jopa tyttönä. Mutta neiti Marple ei suostunut. Hän istui takkatulen ääressä sinä iltana, neuloi koria koskemattomana ja mietti mitä tiesi. Petunia ei ollut paennut, koska hän oli syyllinen. Neiti Marple tunsi sen luissaan. Hän oli paennut, koska hän pelkäsi. Kysymys kuului kenestä. Sen täytyi olla joku, jonka hän uskoi kykenevän paitsi vaientamaan Elspethin, myös tekemään sen uudelleen. Joku, joka ymmärsi, mitä hän oli perinyt, mitä Elspeth oli löytänyt, ja mitä Lionel Braxley ei ollut onnistunut estämään. Neiti Marple kaatoi itselleen kupin teetä ja katsoi liekkeihin. 3 henkilöllä oli tieto, 2 oli motiivi, mutta vain yksi pystyi tarjoilemaan tappavan kupin teetä, jättämättä jälkeäkään, vain hiljainen vakuutus siitä, ettei kukaan kyseenalaistaisi lääkärin sanaa. Hän laski kuppinsa hitaasti alas. Oli aika laittaa
Viimeinen testi. Hän tiesi nyt, että murhaaja odotti nähdäkseen, oliko joku todella huomannut, ja neiti Marple huomasi aina. Oli hiljainen torstai-aamu, tasan viikko siitä, kun neiti Elspeth Blunt oli romahtanut puutarhaan koskemattoman teekuppinsa viereen. Kesätaivas oli muuttunut vaalean harmaaksi, ja mehiläisten humina ruusupenkissä tuntui tavallista vähemmän kiireelliseltä. Cardington St. Anne, vaikka se olikin kuvankaunis kuten aina, oli paikan tunnelmaa odottamassa päätöstä. Petunia Greechin katoaminen oli häirinnyt kylää entisestään. Kuiskaukset tarttuivat pensasaitaisiin ja myymälöiden julkisivuihin kuin sipulit, ja ne tarttuivat jokaiseen ohimenevään keskusteluun. Mutta neiti Marple, hiljaa tyyni ja täysin tietoinen, ei kuiskannut. Hän suunnitteli. Hän oli jo kauan sitten oppinut, että palapelin viimeisiä paloja ei voitu yksinkertaisesti ravistaa irti. Niiden täytyi olla varovasti houkutellut paikalleen. Ja sitä varten hän tarvitsi yhden asian, jota jopa älykkäät murhaajat harvoin omasivat: turhamaisuutta. Hän istui ikkunansa vieressä sinä aamuna, neuloen vain kaikkein esittävimmässä mielessä, ja kirjoitti lyhyen, mutta täsmällisen nuotin. Paperi oli paksua ja norsunluun väristä, hänen käsialansa tarkka ja ehdottoman kohtelias. Hyvä tohtori Mainwaring, voinko vaivata sinua hetken aikaasi tänä iltapäivänä? Arvostan suuresti neuvojasi varsin omituisessa asiassa. Ystävällisin terveisin Jane Marple. Hän lähetti sen rouva Finchin toimituspojan, luotettavan ja hajamielisen pojan kautta, johon voi luottaa, ettei hän lukenut sitä, mutta joka varmasti mainitsi sen muille kierroksissaan. Neiti Marple oli oppinut juorut liikkumaan nopeammin kuin sähkeetkin, kun ne asetettiin oikeisiin käsiin. Hän asetti ansansa ja odotti sitten. Tasan kello 3 kuului koputus. Tohtori Mainwaring astui mökkiinsä luottavaisena, ellei rentoutuneena. Hänen hihansuut olivat terävät, kengät kiillotetut. Hänen kasvonsa kantoivat sitä huolellisesti hoidettua huolenaihetta, joka oli niin yleinen lääketieteen ammattilaisten keskuudessa, sellainen, joka viittasi kiinnostukseen ilman todellista sijoitusta. Neiti Marple, hän sanoi istuutuen, kysymättä muistiinpanosi kiehtoi minua. Olen iloinen kuullessani sen, hän vastasi tarjoten teetä. Maitoa ilman sokeria, uskonko? Aivan oikein. Hän kaatoi ilman seremoniaa ja istui häntä vastapäätä. Hänen silmänsä tuikkivat, mutta hänen sävynsä oli kevyt ja mutkikas. Luin eilen läpi joitakin kirkon vanhoja seurakunnan uutiskirjeitä, aivan sattumalta, hän aloitti. Etsin itse asiassa virkkauskuvioita, mutta löysin mielenkiintoisen esineen entisestä potilaastasi. Rouva Kendall, muistatko hänet? Hän nyökkäsi epämääräisesti. Sydänvaivat, jos muistan oikein. Kuoli viime vuonna. Kyllä, sanoi neiti Marple. Hän piti sinusta kovasti. Sanoi, että sinulla oli ihmeellinen kosketus yrttilääkkeisiin. Uskon, että hän vannoi tinktuuran alle, jonka valmistit hänen hermoilleen. Hän kallisti päätään, ilmen neutraali. Muistan jotain sellaista. Harmiton laventeli tonic. Voi, olen varma. Mutta muistan myös, että hän mainitsi melko uteliaan sivuvaikutuksen, pupillien laajentuminen. Hieman visuaalista hämärtymistä, hän sanoi. Mainwaring laski kuppinsa hitaasti. Vakuutan teille, neiti Marple, että tonikini ovat täysin turvallisia. Tietenkin, hän sanoi suloisesti. Se vain muistutti minua keskustelusta, jonka kävin äskettäin tarkastaja Fieldingin kanssa, atropiinimyrkytyksestä. Tiesitkö, että pieninä annoksina se aiheuttaa juuri näitä oireita? Hänen leukansa kiristyi, aivan selvästi. Tarkoitatko jotain? Voi ei, hän sanoi ja risti kätensä. Vain vertaamalla yhtäläisyyksiä. Hiljaisuus vallitsi heidän välillään.
Ulkona lintu sirkutti ja pysähtyi. Näetkö? Hän jatkoi, pehmeällä äänensävyllään kuin ennenkin. Elspeth Bluntilla oli terävä silmä. Hän huomasi asioita. Hän oli selaillut Sappilan arkistoja ja löytänyt asiakirjan merkinnän seurauksista. Olin kuullut jotain sellaista, Mainwaring sanoi varovasti. Hän uskoi Clara Denholmille aikovansa mennä hiippakunnan kansliaan maanantaina, mutta ei koskaan. Neiti Marple pysähtyi ja katsoi suoraan häneen. Hän kuoli torstaina. Toinen hiljaisuus. Hän ei juonut mitään, neiti Marple jatkoi. Hänen teekuppinsa oli koskematon. Mikä saa ihmisen ihmettelemään, kuinka myrkkyä annettiin? Tohtori Mainwaring hymyili heikosti, mutta se ei päässyt hänen silmiinsä. Syytätkö minua, neiti Marple? En syytä, vaan päättelen. Hän kumartui hieman eteenpäin. Kerro minulle, annoitko hänelle sydämellisen lahjan, yksi yrttivalmisteistasi, hyvästä tahdosta annettu lahja? Minä, hän aloitti ja lopetti sitten. Hän ei antanut periksi. Sinä olit ainoa, joka tiesi oireet riittävän hyvin peittääksesi ne. Diagnoosit hänet yksinkertaisesti poissa, ennen kuin konstaapeli edes saapui. Olit ensimmäinen paikalla, eikö niin? Hän oli kuollut, hän sanoi. Hänen äänensä oli nyt kovempi. En voinut auttaa häntä. Ja kyllä, tiesin asiakirjasta. Tiesin, mitä se tarkoitti, mutta sinä et sanonut mitään. Hänen silmänsä kohtasivat hänen silmänsä, koska se olisi tuhonnut kaiken. Olen antanut 20 vuotta elämästäni tälle kylälle. Tiedätkö, mitä tapahtuisi, jos ihmiset saisivat tietää, että olen ollut osallisena pätemättömään siirtoon? Ihmiset antavat virheet anteeksi, tohtori, hän sanoi lempeästi, mutta ei murhaa. Hän seisoi äkillisesti. Luulen, että tämä keskustelu on ohi. Neiti Marple ei seisonut. Viimeinen asia, hän sanoi. Clara Denholm löysi eilen toisen kirjeen. Eräs Elspeth oli kirjoittanut tällä kertaa piispalle. Hän nimesi sinut. Sanoi epäilivänsä sinun olleen osallisena sen salaamisessa. Se antoi hänelle tauon. Kirjeensi kyllä, hän valehteli silmää räpäyttämättä. Hän ei ollut vielä julkaissut sitä, mutta hän sinetöi sen ja kirjoitti nimesi isoilla kirjaimilla. Hän sanoi jättävänsä sen sappilaatikkoon, jos hänelle tapahtuisi jotain. Ensimmäistä kertaa tohtori Mainwaring kalpeni. Hänen huulensa avautuivat, mutta sanoja ei tullut ulos. Neiti Marple tutki hänen reaktiota. Se oli juuri niin kuin hän oli toivonut. Ei mieheltä, jota syytettiin epäoikeudenmukaisesti, vaan mieheltä kiinni. Hän nousi ja tasoitti hameensa. Odotan, että tarkastaja Fielding haluaa puhua kanssasi myöhemmin tänään. Ajattelinko sinut ulos? Hän kääntyi sanaakaan sanomatta ja lähti mökistä olkapäänsä jäykemmiksi kuin tullessaan. Neiti Marple sulki oven perässään ja huokaisi hänen malttinsa horjumattomana. Viimeinen testi oli onnistunut. Välähdys hänen silmissään, hetkellinen hallinnan menetys, se kertoi hänelle kaiken. Hän oli nähnyt tarpeeksi rikollisten mielien purkautuvan elämänsä aikana tunnistaakseen ilmaisumerkit. Ylimielisyyden, joka luuli olevansa epäilyksen, yläpuolella tiukan otteen maineesta ja yhden kohtalokkaan virheen aliarvioi hiljaista vanhaa rouvaa, jolla on erinomainen muisti. Myöhemmin samana iltana hän tapasi komisario Fieldingin kirjastossa, jossa Clara oli todellakin löytänyt toisen esineen repeytyneen paperinpalan, johon oli kirjoitettu Elspethin omalla kädellä tohtori Mainwaringin nimi puoliksi piilossa sappilaatikon takana. Se riittää luvaksi, tarkastaja sanoi synkästi. Tuomme hänet sisään, neiti Marple nyökkäsi. Hän odottaa sitä. Ja tarkista hänen leikkauksensa, tonic-pullot. Epäilen, että löydät sellaisen, jossa on epätavallisen korkea atropiinipitoisuus. Fielding katsoi häntä jotenkin kunnioituksella. Teistä tulee hyvä etsivä,
neiti Marple. Hän hymyili ja veti huivinsa lähemmäs ympärilleen. Voi, pidän paljon mieluummin neulomisesta, mutta vuosien aikana oppii paljon, erityisesti ihmisistä. Kun tuuli jälleen voimistui ulkona, sekaisin pensasaitoja ja kuiskasi kaistaa pitkin, kylä vihdoin hengitti ulos. Mutta Miss Marplelle hiljainen oikeudenmukaisuus ei ollut koskaan meluisaa. Se oli lempeä asia kuin neulepuikkojen pehmeä naksahdus sateisena päivänä. Jokainen lanka silmukka sitoi yhteen maailman, joka oli melkein purkautunut. Tarkastaja Fielding seisoi lähellä tulisijaa neiti Marplen olohuoneessa, kädet ristissä hänen siistin harmaan takkinsa päällä, kulmiaan rypistyneenä ajatuksissa. Kevyt sade koputti ikkunalasiin, tuskin kuultavissa vaippakellon tikityksen ja teekuppien hiljaisen naksutuksen alta. Neiti Marple, yhtä tyyni kuin ennenkin, istui häntä vastapäätä kädet rauhallisesti ristissä sylissään. Joten, hän sanoi lopulta, olit varma, että se oli tohtori Mainwaring jo ennen viimeistä lipsahdusta. Neiti Marple nyökkäsi lempeästi. Se ei ollut vain päättelykysymys, tarkastaja, vaan luonteesta. Ihmisen luonne pettää hänet aina lopulta, jos osaa kuunnella. Fielding hieroi leukaansa mietteliäänä. Myönnän, että arvioin hänet väärin, liian rauhallinen, liian sopiva. Juuri, hän sanoi. Hänen kohteliaisuudesta tuli eräänlainen panssari. Mutta kukaan ei piiloudu niin paljoa, ellei hänellä ole jotain hyvin kallista suojeltavaa. Hän siemaili teetä. Näetkö, kyse ei koskaan ollut pelkästään seurauksesta eikä omaisuudesta. Tohtori Mainwaringin toiminta ei syntynyt ahneudesta, vaan ylpeydestä. Ammattimainen, minäkuva, kunnioitus, nämä olivat hänen identiteettinsä kulmakiviä, ja Elspeth Blunt uhkasi heitä. Tarkastaja kohotti kulmiaan. Hän paljasti virheen kiinteistön käsittelyssä. Voi mielestäni enemmän kuin virhe, tahallinen laiminlyönti. Olipa asiakirja vahingossa väärässä paikassa tai ei, Mainwaring tajusi, että jos se tulee tiedoksi, Kreikan omaisuuden siirto katsottaisiin pätemättömäksi. Se olisi sinänsä voinut olla puolustettavissa. Mutta Elspeth oli löytänyt alkuperäisen asiakirjan ja valmistautui paljastamaan sen yhdistämällä nimensä väärinkäyttöön. Ja se, Fielding sanoi hitaasti, voi pilata hänet. Neiti Marple nyökkäsi. Ja mikä vielä pahempaa, hän aikoi kirjoittaa hiippakunnan toimistoon ja ehkä jopa lääketieteelliseen lautakuntaan. Muistatteko hänen kirjensä herra Greechille? Hän uskoi toimivansa kirkon edun mukaisesti. Hän ei juuri ajatellut seurauksia eettisten asioiden lisäksi. Fielding nojasi nojatuolissa taaksepäin. Tuntuu edelleen niin kylmältä. Myrkyttää jotakuta. Ja niin huolellisesti. Siinä, sanoi neiti Marple, hänen lääketieteellisestä koulutuksestaan tuli hänen heikkoutensa. Hän uskoi voivansa ajatella kaikkia muita. Hän valitsi atropiinin, hienovaraisen, vaikeasti jäljitettävän, varsinkin jos uhrilla tiedettiin olevan pyörtymiskohtauksia tai lieviä sydänvaivoja. Neiti Bluntilla ei ollut niitä, mutta hän oletti, että konstaapeli ja kyläläiset hyväksyisivät hänen sanansa. Ja tee, Fielding kysyi. Oliko se osa sitä? Ei, sanoi neiti Marple. Elspeth ei koskaan juonut teetä. Hänen kuppinsa oli koskematon. Tämä kohta hämmentyi monia. Uskon, että hän aikoi juoda, mutta Mainwaring oli jo antanut myrkkyä tonikissa aiemmin samana päivänä. Todennäköisesti jotain, jonka hän tarjosi hänelle lääkärin roolissa, ehkä päänsärkyyn tai lievään huimaukseen. Jotain, mikä ei herättäisi epäilyksiä. Fielding hengitti ulos. Ja levyhuone. Hän palasi, neiti Marple sanoi yksinkertaisesti. Hänen kuoleman jälkeen ja uudelleen sen jälkeen, kun puhuin hänen kanssaan. Tuo murtautuminen oli kömpelö, ei niin kuin hän, joka kertoi minulle, että hän oli peloissaan. Hän tiesi Elspethin kirjeen olemassaolon, ja hän epäili oikein, että joku oli löytänyt sen.
Tarkastaja koputti tuolinsa käsivartta, ja sinä bluffasit, kun sanoit Claran löytäneen toisen kirjeen kokonaisuudessaan, mutta se järkytti häntä. Näit sen, tarkastaja, hänen asentonsa, äkillisen jäykkyyden sävyn muutoksen. Syyllinen mies pettää aina itsensä, kun hänen on pakko esittää rikoksensa uudelleen keskustelussa. Fielding naurahti kuivasti. Muistuta minua, etten koskaan joudu huonolle puolellenne, neiti Marple. Hän hymyili, mutta hänen silmänsä olivat kaukana. Kyse ei ole puolista, tarkastaja. Kyse on totuudesta. Elspeth Blunt ei ollut kiltti nainen eikä lempeä, mutta hän uskoi velvollisuuteen. Hän paljasti salaisuuden ja hänet murhattiin sen tähden. Enkä usko, että hän haluaisi kuoleman menevän ilman vastausta. Sillä hetkellä ovelle koputettiin. Konstaapeli Willard astui sisään, posket punaiset tuulesta, hattu kädessä. Anteeksi, neiti Marple. Tarkastaja, tohtori Mainwaring on viety Little Birstoneen. Fielding seisoi. Millä ehdolla? Rauhallinen, sir. Hiljainen. Hän ei vastustanut. Kysyi vain, voisiko hän pakata muutaman tavaran. Sanoi, että hän haluaisi asianajajansa olevan paikalla ennen puhumista, mutta hän ei kiistänyt sitä. Fielding nyökkäsi synkästi. Kiitos, Willard. Siinä kaikki. Konstaapeli kumarsi jyrkästi ja lähti. Huoneessa vallitsi tauko, jonka täytti vain sateen pehmeä kolina ja takan vaimennettu rätise. Se on siis valmis, Fielding sanoi lopulta. Ei, sanoi neiti Marple. Se on vasta melkein valmis. Hän seisoi ja käveli kirjoituspöytänsä luo. Hän otti laatikosta pienen kirjekuoren ja ojensi sen tarkastajalle. Clara antoi tämän minulle eilen illalla. Se on aito kirje, Elspethin kirjoittama. Hän aikoi lähettää sen maanantai-aamuna, mutta se jäi piiloon sappilaatikon taakse. Hän luultavasti epäröi, ehkä harkitsi, kohdatako hän itse Mainwaringin. Fielding luki sen hiljaa. Se oli lyhyt, mutta kamala. Jos tohtori Mainwaring jatkaa arkiston löydösten hylkäämistä, joudun viemään asian piispan käsiteltäväksi. Seurauksena on, ja mökki siirrettiin väärällä ymmärryksellä. Pelkään, että hän yrittää saada minut luopumaan suoremmista keinoista. Jätän tämän sappiin siltä varalta, että minulle tapahtuu jotain. Hän tiesi, hän sanoi ja katsoi ylös. Hän teki, sanoi neiti Marple, ja hän jätti jälkensä. Hän saattoi olla ylimielinen, mutta hän ei ollut typerä. He istuivat vielä hetken hiljaa. Lopulta Fielding nousi ja laittoi hattunsa päähänsä. Kiitos, neiti Marple. Olette tehneet enemmän kuin tiedättekään. Hän nousi hänen kanssaan. Vain mitä täytyy. Kun jokin on pielessä, tarkastaja, on väärin. Rakastettiinko uhria vai ei? Hän nyökkäsi kerran ja lähti harmaaseen iltapäivään. Seuraavana aamuna uutinen levisi hiljaa kylässä. Tohtori Mainwaring oli tunnustanut, ei heti, vaan painostuksen alaisena. Hän myönsi antaneensa Elspeth Bluntille seoksen Garden tea-aamuna väittäen, että hänen tarkoituksensa oli vain hiljentää hänet, viivyttää hänen toimiaan, ei tappaa. Mutta annos oli liian voimakas. Olipa onnettomuus tai ei, tulos oli kohtalokas. Hänet vietiin läänin vankilaan virallisten syytteiden vuoksi. Kylä reagoi hämmästyneellä hiljaisuudella. Ei ollut dramatiikkaa, vain mutisevia keskusteluja aitojen yli ja lempeitä nyökytyksiä kaistalla. Monet näyttivät mieluummin unohtavan, että he olivat koskaan luottaneet häneen niin syvästi. Vaikka Lionel Braxley oli järkyttynyt, hän jatkoi kävelyään ja aloitti pitkän prosessin nimensä puhdistamiseksi. Clara Denholm nimitettiin virallisesti valvomaan seurakunnan arkistoja, ja Petunia Greech, joka löydettiin kerran Bristolista ja yöpyi hiljaa kaukaisen serkun luona, palasi kylään vartioidut kasvot ja ilmeisesti raskaampi sydän kuin ennen. Neiti Marple sai häneltä yhden kirjeen, lyhyen ja vilpittömän, kiitos. En tiedä, mitä olisi tapahtunut, jos et olisi nähnyt kaikkea läpi.
Yritän olla toisen mahdollisuuden arvoinen. Neiti Marple laittoi kirjeen toimistoonsa ja palasi neulomaan. Sininen vauvanpeitto oli viimeinkin melkein valmis. 2 viikkoa kuolemaan ja epäilyksiin päättyneen puutarhateen nauttimisen jälkeen Cardington St. Anne alkoi jälleen hengittää hyvin lempeästi. Myöhäisten ruusujen tuoksu viipyi edelleen pensasaitaissa, nyt sekoittuneena syksyn lähestyvän heikkoon tuoksuun. Lapset palasivat leikkeihinsä jalavain alla, kauppiaat jatkoivat iloisia tervehdyksiä ja postitoimiston ilmoitustaulu mainosti siirrettyä puutarhaluentoa, jonka rouva Penrithin piti hieman hermostuneena. Mutta jokin oli muuttunut. Kyse ei ollut vain tohtori Mainwaringin poissaolosta, jonka leikkaus jäi lukittuna ja jonka kerran luotettava polkupyörä nojasi nyt ruostuneena privet-aidan taakse. Se ei myöskään ollut neiti Elspeth Bluntin poissaolo, jonka poissaolo oli jollain tapaa vieläkin syvällisempää. Sillä niin teräväkielinen ja sekava kuin hän olikin, Elspeth oli ollut kaluste kuin halkeileva, mutta tukeva laatta rakastetun keittiön lattiassa. Ilman häntä kylän rytmissä oli aukko. Se oli pikemminkin tunne, että viilukerros oli irronnut pois. Cardington St. Annen tutun viehätyksen, sen teejuhlien, alttarin kukkien, kävelykerhojen ja sadonkorjuuohjeiden takana oli aina ollut jotain tummempaa, jotain inhimillisempää. Neiti Marpla ei häirinnyt tämä. Hän oli tiennyt sen koko ajan. Hän istui puutarhapenkilleen eräänä kultaisena iltapäivänä ja sitoi varovasti sinisen vauvan huovan viimeisen tikkirivin. Tuuli soitti lempeästi holihokkien poikki ja jossain kaukana kirkonkello soi kellonajan. Hänellä oli ollut paljon vieraita tapahtumien paljastuttua. Jotkut kuvittelivat palauttavansa kirjoja tai etsivänsä neuvoja krysanteemien suhteen, mutta useimmat heistä tulivat hiljainen kiitollisuus silmissään, eivätkä tienneet kuinka kiittää häntä järjestyksen palauttamisesta, jonka he eivät tienneet kadonneen. Yksi tällainen vierailija saapui nyt, Clara Denholm, hänen ilmeensä mietteliäs, ruskea paperipaketti sylissään. Toivottavasti en häiritse sinua, hän sanoi lähestyessään porttia. Ei suinkaan kultaseni, neiti Marple sanoi ja nousi tervehtimään häntä. Clara ojensi hänelle paketin. Se on rouva Chiswelliltä ja minulta. Ajattelimme, että saatat pitää kopion lopullisesta arkistoraportista. Kaikki, minkä parissa Elspeth oli työskennellyt, nyt asiallisesti dokumentoituna. Ajattelimme, että se pitäisi säilyttää. Neiti Marple avasi paketin varovasti. Sisällä oli siististi indeksoitu sidottu tiedosto, johon oli liitetty huomautus. Niiden muistolle, jotka valvovat, vaikka kukaan ei näkisi. Hän olisi ollut ylpeä sinusta, neiti Marple sanoi hiljaa, ja hänen silmänsä selaisivat muutaman ensimmäisen sivun. Olet tehnyt hyvää työtä. Clara epäröi ja istui sitten hänen viereensä penkille. Luuletko, että lopetamme koskaan puhumisen siitä murhasta? Ei, neiti Marple vastasi rehellisesti. Mutta siitä tulee jotain muuta. Tarina, varoitus, ehkä jopa opetus. Clara katsoi kadulle. En usko, että en koskaan ymmärtänyt ihmisiä ennen tätä kaikkea. Useimmat meistä eivät, neiti Marple sanoi lempeästi. Ei todellakaan. Luulemme tuntevamme heidät heidän hymyistään, juoruistaan ja hyvistä teoistaan, mutta ihmisten ymmärtäminen vaatii hiljaisuutta, tarkkailua ja aikaa. Tuli tauko. En koskaan pitänyt tohtori Mainwaringista, Clara sanoi hetken kuluttua, mutta en koskaan kuvitellut häntä kykeneväksi. Hän ei myöskään kuvitellut olevansa kykenevä, neiti Marple vastasi, kunnes ylpeys teki hänestä sellaisen. Clara nyökkäsi hitaasti. Ja Petunia, hän kantaa tämän mukanaan, neiti Marple sanoi, kuten me kaikki, mutta hän selviää. Hän tietää nyt, että totuus voi olla vaarallista, mutta myös vapauttavaa. Clara seisoi
ja harjasi hameensa pois. Minun pitäisi palata. Luettelointi on vielä kesken, mutta kiitos neiti Marple kaikesta. Lähdettyään neiti Marple pysyi penkillä jonkin aikaa. Hän katseli valon siirtymistä ruusuilla, mehiläisten huminaa polulla, varjojen hidasta liikettä puutarhansa poikki. Elspeth Bluntin muisto viipyi hänen mielessään, ei vain ankara ääni ja tiukasti puristetut huulet, vaan myös sillä hetkellä, kun hänet löydettiin, ruusuja vasten kuppi kyljellään, elämä, jonka ei päättänyt intohimo, vaan laskelma. Ja silti, kaikesta siitä pimeydestä, jonka murha oli paljastanut, se oli myös paljastanut jotain muuta selkeyttä, voimia hiljaisissa, kylän sitkeys, tapa, jolla jopa ne, joihin ei ollut luotettu, Petunia, Clara, Lionel, olivat tulleet omikseen vastoinkäymisten kautta. Seuraavana päivänä kylä kokoontui muistojumalan tilaisuuteen St. Leonardsissa. Ilmoitus oli ollut huomaamaton, sävy synkkä, eikä kukaan sanonut sanaa murha. Mutta kaikki tiesivät, miksi he olivat siellä. Kirkkoherra ei puhunut lempeällä ja mitatulla äänellä Elspethin virheistä, vaan hänen omistautumisestaan totuudelle, hänen väsymättömästä huomiostaan seurakunnan asiakirjoihin ja hänen tiskittömästä oikean ja väärän tunteesta. Neiti Marple istui lähellä takana, hänen ilmeensä oli lukukelvoton, hänen hansikkaat kätensä ristissä sylissään. Jumalanpalveluksen jälkeen hän käveli kirkkopihan läpi pysähtyen hetkeksi tuoreen Elspethin nimeä kantavan muistokiven lähellä. Se oli vaatimaton. Elspeth Margaret Blunt, 1872, uskollinen palvelija, peloton ääni, kukkia ei ollut. Neiti Marple teki muistiinpanon tuodakseen joitain ensi viikolla. Hän kulki sakean ohi matkalla ulos ja antoi itselleen viimeisen vilkaisun kaappiin, joka oli nyt siististi merkitty ja lukittu. Sisällä olevat kirjat oli järjestetty uudelleen, tietuet palautettu, totuus kauan haudattu säilytetty, ulkona tuuli kohosi hieman ja kahisi puita. Lapset ajoivat toisiaan lytskaten ohi. Rouva Anstruther seisoi kirkon ovella ja väitteli herra Cramptonin kanssa lauluvalinnoista. Elämä oli jatkunut, ei koskemattomana, mutta jatkuen. Sinä iltana neiti Marple valmisti takaisin mökissään kevyen illallisen haudutettua munaa ja paahtoleipää. Nyt valmistunut sininen peitto makasi ruskeaan paperiin käärittynä valmiina toimitettavaksi rouva Denholmille veljen tytärtään varten. Uusi villavyyhti, iloisen kehäkukan keltainen, istui sivupöydällä tuoreen, neuleparin vieressä. Ennen nukkumaan menoa hän avasi pienen päiväkirjansa ja teki lyhyen merkinnän tapaus ratkaistu. Motiivi, maine, menetelmä, atropiinia määrätyssä tinktuurassa. Keinot, ammattimainen luottamus. Muistutus, älä koskaan aliarvioi, mitä ylpeys hiljentää. Hän sulki kirjan, sammutti lampun ja kiipesi sänkyyn. Ulkona sade oli laantunut. Kylä makasi rauhallisesti, viimeinen valo häipyi loivasti kukkuloiden takaa. Toinen päivä oli päättynyt, ja sen myötä tarina, joka siirtyi hiljaa Cardington St. Annen kuiskatun historian aikakirjoihin. Mutta neiti Marple tiesi paremmin kuin useimmat murhat eivät koskaan hävinneet. Se viipyi muistoissa, huhuissa, tavassa, jolla kyläläiset pysähtyivät tiettyjen nimien kohdalla. Ja silti pimeys ei jäänyt häneen. Se oli tasapainon palautumisen hetki, neula palasi merkkiinsä, kuvio katkeamaton. Ja teekuppi asetettiin vihdoin takaisin oikealle paikalleen. Nyt oli syyskuun puoliväli, ja Cardington St. Annen tien varrella olevat pensasaidat hehkuivat myöhäisistä karhunvatukoista ja ensimmäisistä lehtien kääntymisen merkeistä. Kyläelämän rytmit, niin äskettäin sekaisin, olivat alkaneet jälleen asettua. Ikään kuin palasivat vanhaan tuttuun säveleen, josta oli hetken aikaa jäänyt huomaamatta. Mutta jotkut muistiinpanot olivat muuttuneet. Vaikka kirkkoherra,
puhui nyt uudella tarkoituksella saarnatuolista, ja kylän naiset jatkoivat virkkauspiirejä ja vuodenaikojen säilykkeitä, heidän katseissaan viipyi hienovarainen varovaisuus. Ei epäluottamusta, varsinaisesti, vaan eräänlaista opittua varovaisuutta. Hiljainen ymmärrys siitä, että jopa täällä idyllisessä tee- ja virsikirjamaailmassaan ihmisluonto voi silti muuttua myrkylliseksi nurkkaan joutuessaan. Neiti Marple tiesi tämän tietysti hyvin. Hän oli tiennyt sen kauan ennen kuin Elspeth. Bluntin ruumis oli löydetty ruusujen alta, mutta aina seurasi jotain muuta, hiljaisempaa ajanjaksoa, jolloin löysät päät alkoivat leijua, pieniä lankoja, jotka olivat jääneet huomaamatta paljastuksen kiireessä, ja Miss Marplelle näitä viimeisiä säikeitä ei koskaan voitu jättää huomiotta. Oli tiistai-aamu, kun hän tapasi Lionel Braxlin ruokakaupan ulkopuolella. Hän näytti laihemmalta, vähemmän itsevarmalta, ja hän tervehti häntä syyllisyyden välähdyksellä silmissään. "Neiti Marple", hän sanoi hymyillen. "Herra Braxley", hän vastasi miellyttävällä nyökkäyksellä. "Näytät hieman levänneemmältä kuin viime kerralla, kun tapasimme." Hän nauroi pehmeästi, hermostuneesti. "Luulen, että se on yksi tapa ilmaista se. Minua on pyydetty palaamaan Cheltenhamiin, tiedäthän. Yrityksen mielestä pieni etäisyys voisi olla terveellistä." "Ihan mahdollista", hän sanoi. "Toivon kuitenkin, että olet tehnyt rauhan oman osuutesi kanssa." Hän pysähtyi, hänen hymynsä hiipui. "Tarkoitatko minun hiljaisuuttani?" Neiti Marplen katse oli vakaa. "En tuomitse, mutta tarkkailen. Näit sen, minkä Elspeth oli paljastanut. Tiesit, että asiakirjan siirto oli virheellinen. Pelkäsit seurauksia, etkä sanonut mitään." Lionel katsoi alas. "Sanoin itselleni, että se ei ollut minun rikokseni. Että jos hän ei olisi kuollut, kaikki olisi korjattu laillisesti. Mutta luulen tietäväni." "Et ole ensimmäinen mies, joka antaa pelon vaikuttaa ajatukseensa", neiti Marple sanoi pehmeästi. "Etkä ole viimeinen, mutta muista, herra Braxley, myös hiljaisuudella on seurauksensa." Hän katsoi häntä pitkään, nyökkäsi sitten ja käveli eteenpäin. Hän katseli hänen menevän, olkapäät hieman kumartuneena, ikään kuin ne kantaisivat muutakin kuin vain matkalaukun painon. Myöhemmin, samana päivänä neiti Marple sai kirjekuoren, jossa oli vahasinetti, epätavallinen muodollisuus kylän lähetystyölle. Sisällä oli paksulle kermapaperille taitettu lappu, jossa oli Petunia Greechin elegantti käsikirjoitus. "Rakas neiti Marple, haluan kiittää sinua vielä kerran. En uskostasi minuun, jota en ansainnut, vaan ymmärryksestäsi. Päätin jäädä Bristoliin. Serkkuni on tarjonnut minulle paikkaa pienessä taimitarhassaan, vaatimaton työ, mutta rehellinen. Ja löydän rauhan elävien olentojen keskuudessa, kasvit harvoin valehtelevat. Olen luopunut kaikista vaatimuksista Maple Lane mökkiin. Clara kertoo minulle, että se saattaa palata kirkkoon ja mielestäni sen pitäisi olla. Setäni ei olisi halunnut, että tämä kaikki saastuttaa sitä. Kiitollisuudella, Petunia." Neiti Marple taitti kirjeen varovasti ja laittoi sen pieneen laatikkoon, jota hän säilytti henkilökohtaisia muistiinpanoja varten, sellaisia, jotka merkitsivät jotain muutakin kuin käytännöllistä. Hän mietti Petunian sanoja pitkään, ennen kuin palasi teensä pariin. Sinä iltana Clara Denholm soitti mökillensä pienen kimpun myöhäisiä dahliaja ja kopion äskettäin painetusta seurakunnan uutiskirjeestä. "Olemme lisänneet In Memoriam-osion", Clara selitti. Se tuntui kunnioittavalta. "Elspethille on lyhyt kirjoitus, toivottavasti se sopii." Neiti Marple luki rivit ääneen. "Neiti Elspeth Bluntin muistolle hänen väsymättömästä työstään seurakuntamme historian säilyttämisessä ja hänen omistautumisestaan totuudelle. Silloinkin kun se oli epämukavaa, hän katsoi ylös.
Todella sopiva. Clara istui nojatuolin reunalla kädet kiertyneenä teekupin ympärille. Luuletko, että muut antavat hänelle koskaan anteeksi, koska oli niin vaikeaa? Neiti Marple kallisti päätään. Luulen, että ihmiset ovat jo saaneet. Ei ehkä sanoin, mutta järjestykseen palaamalla. Se rakkaani on anteeksianto englanninkielisimmässä muodossaan. Clara hymyili heikosti. Kuulen edelleen ihmisten puhuvan murhasta. He välttävät sanaa, mutta kaikki muistavat. Heidän pitäisi, neiti Marple sanoi. Unohdamme tällaiset asiat liian helposti näinä päivinä. Muistaminen muistuttaa meitä siitä, että olemme hauraita ja vastuullisia. Hetki kului hiljaisuudessa. Mietin, Clara sanoi. Kysytkö koskaan näkemään ihmisten läpi? Neiti Marplen hymy oli pehmeä. Ei, kultaseni, mutta joskus toivon, että olisin väärässä. Seuraavalla viikolla kylän huomio oli kääntynyt väistämättä syysjuhliin. Suunnittelukomitea kokoontui kylätalolla, jossa rouva Penrith vaati äänekkäästi vaskikvartettia ja Mr. Crampton uhkasi boikotoilla, jos runoutta luettaisiin enemmän kuin 2. Neiti Marple osallistui kuten aina käden alle ja hänen havainnot tarkasti käsiteltyinä. Murha ei jättänyt enempää uhreja. Sen luomat varjot olivat pitkiä, mutta eivät turhia. Clara, aikoinaan epäröivä hahmo, kirjaston pöydän ääressä, puhui nyt lempeällä auktoriteetilla ja ohjasi muita huolellisesti arkiston läpi. Myös kirkkoherra oli tullut saarnoissaan ajattelevaisemmaksi, ja jopa komisario Fielding, vaikkakin nyt Little Burstonissa, oli kirjoittanut kerran kiittääkseen neiti Marplea hänen oivalluksistaan. Olen huomannut, että pienimmätkin yksityiskohdat kantavat usein totuuden painon, ja neiti Marple itse, hän jatkoi kuten aina, hiljaa, valppaana, neuloen kyläelämän kuvioita, kun se avautui hänen ympärilleen, rivi riviltä. Silti hänkään ei kyennyt ravistelemaan yhtä lopullista kuvaa, ruusukaarikäytävää, josta Elspeth Blunt oli löydetty. Se oli kukkinut uudelleen, mahdottoman kirkkaana sen jälkeen, kun se oli leikattu takaisin. Terälehdet putosivat kuin konfetti alla olevaan ruohoon, ja hetken kohtaus näytti melkein juhlavalta. Neiti Marple seisoi siellä eräänä iltapäivänä ja katsoi alas paikkaa, jossa Elspeth oli makaanut. Hän antoi hansikkaat kätensä harjata ruusun vartta. Jotkut kuolemat repeytyvät paikan kudoksen läpi, toiset korjaavat sen oudolla ja tuskallisella tavalla. Hän kääntyi lähteäkseen ja näki läheisen puutarhapenkin kivijalkaan haavoittuneena nimen J.G., jonka Petunian setä on kaivertanut kauan sitten. Hiljainen muistutus siitä, kuinka menneisyys ei koskaan katoa kokonaan. Se vain odottaa, että se huomataan, ja neiti Marple huomasi aina. Lokakuu toi mukanaan aamuisin kylmyyttä, sellaisen, joka hiipi olkikattoisten räystäiden läpi ja kuiskasi pian tulevasta pakkasesta. Omenoita kerättiin kylän hedelmätarhoista, viimeiset hillopurkit reunustivat ruokakomerohyllyjä ja Cardington St. Annen takat rätisivät uudesta elämästä. Myös neiti Marplen puutarha alkoi päästää värejään. Daaliat olivat haalistuneet ruskeiksi ja kullanvärisiksi, laventeli kuivui varrestaan, ja jopa ruusut kesän rikosten hiljaiset todistajat olivat luovuttaneet viimeiset kukintansa tuulelle. Hän oli viettänyt aamun leikkaamalla yrttejä, ja nyt hän istui myöhään iltapäivän pehmeässä valossa olohuoneen tulen vieressä koripistokkaita sylissään ja sitoi nippuja langalla. Puutarhaseura teestä oli kulunut melkein kuukausi. Ja kuitenkin tuon päivän tapahtumat, vaikkakin ajan pehmentämät, pysyivät läsnä hienovaraisilla tavoilla. Uusi lääkäri, raikas mies Batista, joka rakastaa neuletakeita ja klassista musiikkia, oli saapunut juuri viime viikolla. Hän oli kohtelias ja vaatimaton ja näytti olevan hyvin tietoinen edeltäjänsä taakseen jättämästä varjosta. Neiti Marple ei ollut vielä muodostanut hänestä mielipidettä,
vaikka hän huomasi, että hän käytti aivan liikaa eukalyptusta toniseissaan. Clara Denholm oli lähtenyt lyhyelle lomalle Devonissa tätinsä kanssa, palaten auringon ripaus, poskillaan ja tiukka uusi askel. Hänen kirjaston johtonsa oli muuttunut kyvykkäästä poikkeukselliseksi, ja hiljaisella sinnikkyydellä hän oli järjestänyt lukitun arkistokaapin arkaluontoisille seurakunnan asiakirjoille Elspeth Plantin omistautumisesta, vaikka harvat sanoisivat sen ääneen, ja Petunia Creech oli kirjoittanut vielä kerran Bristolista. Kirje oli tällä kertaa lyhyempi, varmempi, taimitarha kukoistaa, ja minusta tuntuu, että pidän enemmän tuntemattomuudesta. Olkaa hyvä ja osoittakaa kunnioitukseni Claralle. Toivon, että pääsen käymään jonain päivänä, mutta ei liian pian. Se oli allekirjoittamaton, mutta neiti Marple tunnisti kätensä vinon terävänä ja kurinalaisena. Hän laittoi kirjeen sivuun ja käänsi huomionsa päivän painokseen Cardington Weekly Chronicle. Etusivulla oli uutisia tulevasta All Souls-palvelusta, ja alempana hänen silmään kiinnitti paikallista kiinnostavaa kohdetta Maple Lane, mökki palaamaan kirkon rahastoon. Kreikan kiinteistön oikeudellisen tarkastuksen jälkeen Maple Lanein mökki palautetaan seurakunnan hoitoon. Kirkkotoimikunta on sopinut, että sitä tarjotaan tilapäiseksi asuinpaikaksi vieraileville papistoille. Päätös kunnioittaa alkuperäistä sisältöä ja säilyttää kylän historiallisen jatkuvuuden. Neiti Marple hymyili heikosti. Kylä oli siis vihdoin korjannut itsensä, ei koston tai skandaalin, vaan hiljaisen uudelleenjärjestelyn kautta. Laki, asiakirjat ja yhteisö olivat asettuneet takaisin paikoilleen, kuten aina lopulta. Mutta ei ilman kustannuksia. Hän antoi ajatustensa ajautua Elspeth Bluntiin. Elämänsä aikana hän oli ollut mielivaltainen, äkillinen ja usein naarmuttava, mutta hän oli uskonut sääntöihin ja asiakirjoihin, oikeudenmukaisuuteen ja siihen, että asiat olivat niin kuin niiden oli tarkoitus olla. Hän ei ollut kuollut paheksuntaa tai kostoa varten, vaan koska hän oli häirinnyt jonkun, joka oli liian voimakkaasti riippuvainen hallinnan illuusiosta, mukavuutta, ja silti jopa kuolemassa hän oli jättänyt jälkensä. Totuus oli tullut ilmi, ei ukkosen tai raivoamisen takia, vaan siksi, että yksi nainen huomasi sen, mitä muut jättivät huomiotta. Koska joku vanha sisar, joka rakastaa pitsiä ja liljoja, oli pitänyt silmänsä auki. Neiti Marple otti kuppinsa teetä ja siirtyi ikkunan luo. Kylän vihreä oli hiljaista. Lehdet olivat alkaneet kerääntyä tammien alle kuin hajallaan olevia kolikoita, ja muutama lapsi heitteli niitä ilmaan. Kultainen koira rajoittui heidän perässään iloiten välinpitäen mitään sopivuussaarnaa. Ovelta kuului pehmeä koputus. Se oli Clara, hänen poskensa vaaleanpunaiset tuulesta, ja hänen takkinsa oli täynnä kevyttä sumua. Anteeksi tunkeutua, hän sanoi astuen sisään. Mutta ajattelin, että saatat haluta nähdä tämän. Hän ojensi neiti Marplelle paperiarkin otteen äskettäin kirjoitetusta kylän levystä, jota hän oli laatinut. Vuoden 1952 arkiston uudistus neiti E. Bluntin kuollut aloitteesta, viimeistelijänä Clara Denholm, arvostellut ja hyväksynyt pastori Chiswell neiti Jane Marple. Tämä asiakirja merkitsee yhden historiallisen virheen korjaamista ja Maple Lane Cottagen palauttamista seurakunnan hallintoon. Onko kaikki hyvin, Clara kysyi. Neiti Marple taitti sen varovasti. Se on enemmän kuin kunnossa. Se on sopivaa. Clara viipyi vielä hetken. Luuletko, että ihmiset muistavat tapahtuneen totuuden? Neiti Marple laski kuppinsa alas. Ajan kuluessa he muistavat tarinan sirpaleina. Kuolema teejuhlissa, lääkärin häpeä, nainen, joka juoksi ja se, joka jäi. Mutta me, jotka olimme täällä, muistamme yksityiskohdat, merkit, valinnat
Ja ehkä puhumme niistä silloin, kun sillä on eniten merkitystä. Clara nyökkäsi pienesti. Näet asiat aina selvästi. Neiti Marplen silmät välkkyivät. Olen ehtinyt harjoitella. He jakoivat hiljaisen hetken. Sitten Clara pyysi anteeksi ja neiti Marpli palasi ikkunalleen. Hämärä laskeutui nyt pehmeästi ja hitaasti. Valot välkkyivät pitsiverhojen takana ja pianon ääni levisi vaimeasti pappilta, ehkä Elgar tai jokin viime sunnuntain hymneistä. Neiti Marpli istuutui ja kohotti neulepuikot vielä kerran. Kehäkukkalanka virtasi tasaisesti hänen sormiensa välissä, jokainen ommel siisti ja tasainen. Ehkä uusi malli, uusi projekti alkamassa. Ja kun hän työskenteli, hänen mielensä ajautui ei murhaan tai tappajaan, vaan tavallisen elämän rakenteeseen. Asioihin, jotka jatkuivat. Sukkien parsiminen. Kanelin tuoksu. Tarkka tyytyväisyys oikean napin yhdistämisestä sen oikeanlaiseen turkkiin, koska elämä jatkui kuoleman jälkeenkin. Jopa pelon ja petoksen ja hiljaisuuden jälkeen. Varsinkin silloin. Huoneen nurkassa istui yksittäinen ruusu, joka oli leikattu puutarhaholvikäytävän vieressä olevasta pensaasta. Neiti Marple oli laittanut sen ohuen lasimaljakkoon, ei tunteesta vaan muistutuksena. Siitä, mitä oli mennyt, siitä, mitä oli opittu, siitä, mitä ei saa koskaan enää unohtaa. Koska paha tulee harvoin äänekkäästi sisään, se sujahtaa sisään hiljaa teekuppien ja kohteliaiden huomautusten välissä, ja vain ne, jotka katsovat, todella katsovat, voivat toivoa lopettavansa sen. Miss Marplen kädet pysähtyivät, hänen katseensa oli kaukana. Sitten hän nyökkäsi kerran, melkein itsekseen, ja jatkoi neulomista silmukka silmukalta, rivi riviltä, kun ilta tuli.